Tervetuloa jälleen Indres Podin pariin. Tänään on maanantai 7. päivä. Ollaan Juhan kanssa ihan fyysisesti paikalla Indres Towerissa. Tänään tarkoitus olisi puhua tavoitehinnoista ja suosituksista. Meillä on tullut tämän Koreslikin myötä aika paljonkin kyselyitä ja ihan perusteltua haastoakin meidän tavoitehintoihin ja suosituksiin liittyen. Ajateltiin Juhan kanssa nyt avata vähän läpi, että miten tota vähän tätä taustaa tavoitehintojen ja suositusten osalta. Tota, aihealue on tosi laaja, saa nähdä haukataanko liian iso palkakkua tässä kerralla, mutta yritetään ainakin, yritetään ainakin käsitellä tämä koko setti kerralla, koska nämä sinänsä kaikki asiat nivoutuvat toisiinsa. Tämä on vähän sellainen suomalainen urheilusuoritus, että tehdään parhaamme ja katsotaan mihin se riittää. Just näin, ja sitten jäädään jo ulkopuolelle. Totta kai, ehkä pisteille päästä. <totakai> tota, mutta päästiin kisoihin kuitenkin. Mutta tota, aloitetaan siitä, että puretaan vähän tätä analyysia osi Ennen kuin mennään sinne tavoitehintoihin ja suosituksiin, niin ennen kuin sä pystyt analyytikkona antamaan mitään tavoitehintoja tai suosituksia, niin sulla pitää olla totta kai ennusteet. Ne ennusteethan on sen kaiken selkäranka, totta kai. Siitähän se lähtee. Jos ei sulla ole tulosennusteita, niin ei sulla oikein mitään. Sittenhän se on niin kurssin arvailua. Niin, ja siis totta kai tarinallakin on merkitystä, mutta tarina ilman numeroita on sitten pelkästään vaan niin kuin haahuilua jossain haavemaailmassa, että kyllä sen tarinan tukena pitää aina olla luvut ja ennusteet ja niille hyvät perustelut. Just näin. Ja kyllä sillä parhaillakin tarinoilla, niin niillä on aina, tai lennokkaimmillakin tarinoilla on aina jotkun numerot siihen, niiden luottamusväli on ehkä vaan aika, aika iso. Mut, niin, tässä ehkä voisi, niin mä käytin tuossa foorumilla tämmöistä vertausta, että, että, pelkkä tarina, no se voi olla sitten niin kuin Nikola, jossa oli pelkkä tarina eikä mitään lukuja ja se ei kauhean hyvin lentänyt. Ja sitten on tarina, jossa on lukuja nyt myös, että se on sitten Tesla, että tässä saadaan koko Nikola Tesla mainittua, mutta tässä on se ero niin kuin näillä kaadella, mielestäni. just näin. Mutta se, että sä voit tehdä ne luotettavat ennusteet siitä sun yhtiöstä, niin sunhan pitää tuntea se yhtiö läpikotaisin totta kai. Sun pitää ymmärtää markkinaa, sun pitää ymmärtää kilpailukenttää, sun pitää ymmärtää seurata kilpailijoita, analysoida kilpailijoita vähän, mitä ne kilpailijat tekee ehkä paremmin tai mitä tää sun yhtiö tekee paremmin. Saada sieltä kautta kuvaa, mihin se toimiala menee. joudut tekemään aika paljonkin taustatyötä siihen, eikö niin? Tämä on niinku liiketoiminta-analyysiä omalla tavallaan, yritysanalyysiä, jossa ei vielä niin kuin mietitä sitä, että mikä se osakekurssi on tai se arvostus, vaan lähdetään sitä ihan purkamaan liiketoiminta osin. Just näin. Tämä on, tota, tämä on se asia, missä, ää, mikä vie tosi paljon aikaa. Vaikka meidän raporttejakin, niin kuin iso osa on itse asiassa tätä asiaa, just pureksitaa strategiaa ja kilpailuetua ja kilpailukenttää ja kaikkea muuta. Ja tota, tästä sä pääset sitten tekemään ne ennusteet. Ja mä uskaltaisin väittää, että keskimäärin nämä ennusteet on oikealla pallokentällä tai mä en uskalla väittää, vaan mä tiedän, että nämä on keskimäärin. Kyllä sieltä löytyy aivan räikeästi väärin olevia ennusteita, mitkä jos ei, ei ole lähellekään pallokenttää, jos niin <laughs> on ihan muualla, mutta keskimäärin se pallokenttä on suunnilleen oikein. Mitä ennustettavampi se liiketoiminta on, niin sen lähempänä, sen pienempi tavallaan se, se vaihteluväli on. Jossain Elisassa ne ennusteet on, mä väitän, että se luottamusväli on aika kapea. Että se on, niin kuin se aika... on varmaan plus minus 5 prosenttia se, ja se siihen osuu suurin. Se maailman. osuu siihen, just näin. Ja se, voi, sä voit suht varmaan, että seuraavan viisi vuotta niin se menee se, niin sun ennusteiden mukaan. Jossain sammossa joku ifi on karkeasti, ei nyt ihan noin pienen luottamusvälin, mutta sinne päin. Meillä on tietty liiketoimintoja, mistä ennustettavuus vaan on hyvä. Sitten joku, no teikäläisen seurannasta joku pittiumi vaikka, siinä se luottamusväli on jo merkittävästi isompi, eikö niin? Joo, kyllä se näin ja. voidaan sanoa. Ja sitten mennään johonkin ihan varmaan varmaan meidän seurannasta kun Nightingale on varmaan ihan, ihan toisessa äärilaidassa, missä se on niin kuin se sun ennuste on lopulta niin kuin se, se, se luottamusväli on ihan älyttömän iso, siis silleen, ja se on niin, se, sen, sen tarkan ennuste, siis se, se, vaan niin kuin se on totta kai, siinä se, se, riskitaso on niin, kuin niin korkea, siinä on niin kuin liian paljon olettamia siinä matkalla, että sitä voisi tehdä niin kuin tarkan ja luotettavan ennusteen. Niin, ja silloin se on enemmänkin niin kuin realistinen skenaario, ja on realistinen nimenomaan niillä oletuksilla, mitä siinä on avattu sitten siinä raportissa, että ne oletukset voivat kaatua ja hyvin todennäköisesti muuttuvat siinä matkan varrellakin, mutta tämä on se niin kuin oleellinen asia on minusta aina se, että kun tarkastelee ennusteita, niin ne niin pitäisi olla loogiset niillä oletuksilla, mitä käytetään ja sijoittajilla pitäisi olla mahdollisuus katsoa ne oletukset, niin kuin nähdä ja arvioida niitä itse, että onko nämä järkeviä ja Aina niin kuin kannattaa muistaa se, että ennusteet elää ajan mukana. Eli esimerkiksi talouskasvu vaikuttaa erittäin oleellisesti moniin yhtiöihin mm -hmm. ja niiden kysyntä on omalla tavallaan sidoksissa siihen. No, meillä on tietty talouskasvuskenaario, minkä pohjalle ne ennusteet on rakennettu. Jos se skenaario muuttuu, niin siellä se oletus muuttuu ja sitten ne ennusteet voi heilua voimakkaastikin. Just näin. Tämä on siis äärimmäisen tärkeä tuntuu välillä unohtuu se, että mehän tarkastellaan meidän ennusteita koko ajan. Tämä maailma muuttuu siis koko ajan. Joka päivä yhtiön kilpailijat herää, herää oikeinkin päättäväisiin, että tänään me keksitään, miten me kampitetaan toi yhtiö. Totta kai, joka päivä kilpailijat yrittää tehdä asioita paremmin. Joka päivä kuluttajat tai loppukäyttäjät, ketkä ne onkaan, tekee sen hankintapäätöksensä käytännössä koko ajan tämä maailma maailma siinä mielessä muuttuu ja sen takia, ja yhtä lailla niin kuin sanoit, niin isommassa kuvassa myös talouskasvuennusteet elää koko ajan käytännössä, mitkä on taas monen tekijän summa, joten ne niin kuin, ää, ihan niin ääri, ääriesimerkkinä, siis varmaan niin kuin herkimmin, yksi herkimmin heiluvia sektoreita meikäläisen varainhoitosektori. Se, se hallinnoitava varallisuus on se homma, mistä se kaikki tulee läpi, ja se hallinnoitava varallisuus on suora korrelaatio pörssikursseihin ja pääomamarkkinaan. Pörssikurssit tulee alas, Ni, tai, niin kuin, tai näin, näin, mitkä taas heiluu siellä, niin se tulee suoraan sinne, ja sen jälkeen niin niitä ennusteita tota, kosketaan, tota, niitä, niitä siis niitä säädetään jatkuvasti siinä mielessä, että sen, että Se se välillä musta tuntuu, että unohtuu tässä kaikessa myös. Niin, ja, ja siis sen takia se onkin tärkeää, että siellä on taas se liiketoiminta-analyysi tehty oikein, koska siellä pitäisi olla ne ajurit ja ne merkitykselliset tekijät, jotka vaikuttaa siihen tuloskasvuun, tai tuloksen kehitykseen yleisesti, että ymmärtää niitä ajureita paremmin, niin ymmärtää myös niitä muutoksia paremmin. Just näin. Tota, vaikka tämä ei olekaan ennustejakso, niin käydään muutama pointti. Meillä on muutamia hyviä, hyviä, kysymyksiä tullut, tota, kun tullut ennusteisiin liittyen, niin käydään ne vielä läpi tässä, kun mennään sitten koska nämä edelleen näin, on tärkeää ymmärtää nämä tietyt ennusteiden tausta olettamat, koska lopulta se ja suositus nojaa ennusteisiin kuitenkin. Mutta tota, ää, niin, toi, sä voisit muistuttaa vielä, että miksi analyytikoiden ennusteet on keskimäärin liian positiivisia. Sulla oli oikein hyvä kirjoitus sitä foorumilla. Näinhän siis se on, tai ei koske pelkästään siis myöskään meitä, vaan tämä koskee ihan koko toimialaa. Se on keskimäärin, niin kuin karkeasti voisi sanoa, että analyytikot ennustavat vuodellus 15, tuloskasvuista saadaan semmoinen vajaapuolet. Niin. viime vuodet on ollut poikkeuksellisia tässä, että analytikoiden ennusteet on ihan aidosti ylitetty ja, ja tota, on ollut niin kuin negatiivinen skenaario sillä pohjalla. Mutta yleensä se menee niin, että käytännössä sulla on Excel-maailma ja reaalimaailma. Ja Excel-maailmassa mallinnat liikevaihdon kasvun niin kuin perusteen niihin trendeihin ja markkinaosuuksien voittamiseen ja muuhun riippuu tietenkin yhtiöstä. Ja sen jälkeen sä katsot bruttomarginaalit ja muut vastaavat ja laitat ne luvut sinne sisään ja katsot, että tähän skaalautuu kauniisti tai jossain tapauksessa vähemmän kauniisti. Mutta joka tapauksessa sulla on niin tietyt oletukset siellä ja se Excel tottelee niitä kyllä täydellisesti. Valitettavasti reaalimaailma ei taas tottele Exceliä. Eli yleensä kun tapahtuu odottamattomia asioita, niin ne on negatiivisia. Eli jossain joku kustannus tulee yli. Joku projekti ei mene maaliin ja aika monesti ne ennusteet on valitettavasti sellaisia, että ne menee niin sanotusti, asiat menee niin sanotusti lankulle. Ja myös yhtiöt tietenkin tätä omalla tavallaan pahentavat eli johto on yleensä optimistinen siitä, että heidän yhtiönsä pärjää tässä kilpailussa ja pystyy voittamaan tietyt haasteet ja ei ehkä ajatella niitä riskejä tai ei korosteta niitä riskejä sitten analyytikoille. Ja tässä kokonaisuudessaan tulee aika sellainen optimaalinen skenaario niihin ennusteisiin. Ja mä ymmärrän sen, koska tuntuu älyllisesti todella epärehelliseltä laittaa sinne niin kuin joku... Äh, Asiakkaan konkurssi tai joku tämmöinen. Niin tai yleensäkin mikä tahansa se, semmoinen, niin kuin, äh, miten se nyt sanoisi... Niin kuin virhemarginaalikorjaus, <laughs> joka tota, käytännössä yksi Excel-rivi siellä, ja, joka ottaisi pois. Niin kuin töt, 10 äh, koska sinne johonkin se hukkuu kuitenkin. Stuff happens. <laughs> niin. <laughs> <laughs> mutta tämä on, siis, on siis totta kai välillä menee ihan niinku isosti, isosti, pieleen ja näin, ja välillä myös ennuste, yhtiöt ylittää reippaasti mutta toi on se, noin ylimääräiset, niin kuin sanoit, stuff happens, pienet asiat nakertaa sitä tulosta, Et yllättäen niin toimari vaihtuu tai jotain ja sitten tulee irtisanomiskorvauksia tai tulee yksi asiakas jakelija meni nyt konkurssiin, siitä nyt tuli tämmöinen miljoonan hitti, sillä ei ole niin vaikutusta liiketoimintaan, mutta se milli hitti nyt tuli sieltä tai niin kuin, jotain, niin kuin, jotain tapahtuu, tai joku kilpailija, se on, joku kilpailija onkin liatsunut yllättävän paljon joulukaupassa hintasotaa, mikä on pikkusen painanut marginaaliin, mitä ei niin vuoden alussa voinut odottaa. Tai, siis niin, semmoista, tai, jotain, tai tuotantolaitos mutta, palaa tai tapahtuu ihan, joku muu häiriö, joku, tuotanto tulee, seis, tai... nää, joku tuotanto just näin, joku, tämmöinen. Ja nämä on semmoisia, niinku, että näiden ennustaminen on ihan oikeasti siis vuoden alusta täysin mahdotonta ja jopa niin yhtiölle itsellekin. siellä pitäisi olla sitten se Stuff Happens-rivi, minne niin mm. laittaisi jollain yhtiöillä. Näitä tulee vähemmän kuin toisilla, mutta kyllä näitä keskimäärin niinku, tulee käytännössä. Mutta tämä on, on, tavallaan se, tää on tota, Tämä on sitä taustaa, kun sitäkin on, sitäkin on kyselty, niin tämä, tämä on varmaan se, se juuri, juuri syy, syy, syy siellä. Että sit kun men... yksi niin. on varmaan se, että analyytikot on optimistisia ja johto on optimistinen. Kyllä. Siinä se yksi syy on myös tiivistä. Kyllä, just näin. Ja tämä koskee koko toimialaa. Mutta sitten tota, oli kysymys, että onko analyytikot ankkuroituneita viimeiseen tuloskuntoon. Tota, mun mielestä kyllä ja ei. Ja tässä on niin äärimmäisen tärkeää erottaa kaksi asiaa toisista, eli se, että mikä on sen yhtiön oma operatiivinen tekeminen ja mikä on syklin tuomaa hyvää. Koska jos se on pitkälti yhtiön omaa tekemistä, ajatellaan vaikka let's say revenio sulta. Onko revenion viimeinen tuloskunto hyvä indikaatio revenion oikeasta tuloskunnasta? Kyllä se on. Sehän on paras indikaatio käytännössä. Niin Onko kolmen vuoden takana hyvä? No ei, koska se yhtiö on mennyt tuplannut kokonsa siitä suunnilleen tai näin. Eikö niin? Et eihän se ole niin millään tavalla relevantti siihen. Sitten taas autokumpu. Se ilmeisesti teräksen sijaan painaa kultaharkkoja tällä hetkellä siellä, katsoo kannattavuutta. Niin, Onko se hyvä indikaatio yhtiön niin normaalista tulostasosta? Ei missään nimessä. Tai jos, jos on, niin mä, mä lähden perustamaan terä, omaa terästehdasta ilmeisesti. Mm. Et, niin. Näin se menee. Ja, ja tota, yleisesti niin on aika, siis analytikoilla, niin kuin mä en tiedä oliko tämä se sun toinen pointti, mutta analytikoilla on vähän semmoinen tapa myös ekstrapoloida niin hyvää kehitystä, että tämä nyt jatkuu tällä samalla uralla. Minusta tuntuu, että se on vähän niin kuin sellainen ihmisten yleinen haaste, että ne näkee jonkun trendin ja ne ajattelee, että se jatkuu. Mm. Ja tässä siis nimenomaan on se ongelma, että, että Muutamat vahvat vuodet voivat niin kuin ajatella, että tämä, jatkuu, tämä poikkeuksellinen markkinatilanne esimerkiksi koronan takia niin se jatkuu niin ikuisesti. Et, et siinä on niin kuin se haaste. Ja sähän et oikeasti voi tietää aina niin siitä, että miten kauan se kestää. Onko se poikkeuksellinen trendi mahdollisesti muuttunut kokonaan? Mm -hmm. Onko esimerkiksi korona tuonut kokonaan uuden muutoksen tähän asiaan? Mm -hmm. Miten kestävä se on? Mm -hmm. Vai palautuuko kasvu niin kuin vanhalle uralle? tämähän on tämä esimerkiksi tuhannen taalan kysymys kotoiluosakkeissa nyt kautta linjan. Että onko kotoiluosakkeiden tulostaso oikeasti noussut? Nythän ensimmäiset merkit on vaihtunut aika positiivisia, katsoa näitä ohjeistuksia näin, mutta joka tapauksessa tämä oli vain niin esimerkkinä siitä. No. Mutta se, että syytetään ankkuroitumisesta siihen, niin mun mielestä monissa yhtiöissä, niissä missä se on sen oman liiketoiminnan, hyvää pääosin, eikä sitä syklin, niin se viimeinen tuloskunto on oikeinkin käypä Hmm. lähtökohta itse asiassa. Siinä ei ole mitään pahaa, mutta sitten on ihan eri asia tosiaan, jos meillä, jos meillä Petrin DCF olisi outokummussa sen näköinen, että se tykittää tota nykytulosta mielellään vähän nousevalla käyrällä tästä tota seuraavan kymmenen vuotta, niin siinä voisi olla vähän silleen, että wait a minute, että on ihan tosissaan. <laughs> siis silleen. Kyllä, ne, jau. ja osakekurssikin varmaan vähän eri tasolla. <laughs> niin. niin silloin, silloin jos olisi DCF sen näköinen, meidän targarin pitäisi olla jossain muualla siinä. No sitten, tota, mutta toinen, toinen tota, Mielenkiintoinen kysymys. Reivataanko ennusteita alas, kun kurssit tulee alas? Siis lähtökohtaisesti ei. Mm. ei, ei se, tota, niitä ei tehdä missään tapauksessa. Tai se, että laskee kurssit, niin ei tarkoita tätä. Mutta se aina, niin mikä tässä vaikuttaa omalla tavallaan siihen, että, että Joskus on taipumusta siihen, että halutaan perustella sitä omaa näkemystä sillä, että tehdään niin kuin voimakkaita kasvuennusteita. Ja, tai ollaan optimistisia siinä vaiheessa, kun markkinakin kertoo, että olen optimistinen tämän mm -hmm. osakkeen kanssa. Eli ää, tällaista taipumusta on, ja se on mahdollista, ja silloin tulee tällaisia niin kuin virheitä rehellisesti. Mm -hmm. Mutta mut toisaalta niin kuin, eihän sillä nyt ei se, että osaketta hinnoitellaan eri tavalla lähtökohtaisesti tarkoita mitään sille liiketoiminnalle. Ei. Et mun, sitten on tehty vain virhe. Niin tässä, niin tässä on, siis kaksi puolta. Tässä on, niin kuin mä sanon, että on kyllä ja ei taas. Ja siis se, että jos käydään ensin tuohonkin, mitä sä sanoit tuohon niin psykologiseen puoleen, niin se on, kun tämä ei ole eksaktia tiedettä, niin se vaan valitettavasti, siis mä itse, itsekin tunnistan sen, että oikein hyvinkin, että silloin kun yhtiöllä menee kaikki hyvin ja markkina hinnoittelee sitä korkealle ja näin, niin siinä helposti on se, että no ehkä nämä kulut nyt menee näin tälle aika positiivisesti. Ja kyllähän ne nyt tuon verran saa uusi myyntiä vuodessa ja näin. Ne parametrit helposti, niin kuin ne, ne vaan ne vähän, vähän, vähän niin sun tietämättä, niin kuin alitajuisesti ohjautuu vähän niin kuin aika optimistisen näköiseksi. Ja sitten kun taas markkinalla tullaan ollaan niin kuin heikommissa tunnelmissa, niin sitten yhtäkkiä rupeekin katsomaan, hetken, että pystyykö näin opex -kasvut, niin kuin kulujen kasvu oikeasti olemaan näin hidasta, että ehkä sen pitäisikin olla vähän kovempaa, ehkä mä otan vähän turvamarginaalia tuonne kuluihin, niillähän on niitä kuluylityksiä tullut ennenkin ja Ostaakohan ne asiakkaat nyt kuitenkaan ihan noin nopeasti näitä tuotteita? että ehkä mä otan vähän turvamarginaalia tännekin. Ja sitten ne ennusteet, niin mm. tämä on, niin mun mielestä ihan tätä, tätä jonkin, verran, jonkin verran tapahtuu. Mutta sitten toi toinen, toinen tota, tärkeä juttu tuohon kursseihin liittyen on se, että se itse kurssin lasku, se ei tietenkään ole mikään syy mutta ennuste, sitä ei niinku tapahdu, mutta monesti kurssilaskun taustalla on ihan reaalitalouden juttuja. Mm, ja markkina on monesti nopeampi reagoimaan näihin asioihin kuin analyytikot. Kyllä. Pörssihän ennustaa erittäin hyvin. Reaali, pitkä, niin on reaalitaloudesta kuitenkin tietyn, nyrkisen, edellä tai näin. Ja yleensä siis, kun siellä tapahtuu, että miksi talouskasvuennusteet heikkenee tai korot nousee ja sen myötä pelätään, että pitkän aikavälin talouskasvu heikkenee, niin näillähän voi olla ihan, näillähän on ihan niin konkreettisia vaikutuksia yhtiöiden niin mm. tulosennusteisiin. Joo, ja erityisesti tässä on niin se, että, kun on paljon yhtiöitä joille tai oikeastaan kaikille yhtiöille, niin liikevaihto on se niin kuin pääajuri tulokselle. Kyllä. Ja, ja tota, se, se kysyntä on monesti hankalin ennustettava. Eli se se niin kun saat oikein, niin kyllä sen kulurivit osaat niin arvioida ja se menee suunnilleen niin järkevän, järkevän loogisen ajattelun piiriin, mutta sitä top linea on monesti hankala ennustaa. Ja siihen liittyy erityisesti sitten taas se, että no, miten talous kehittyy, miten se markkina kehittyy, miten markkinaosuudet kehittyy ja niin edelleen. Ja hankalin näistä on yleensä se, että miten se talous kehittyy, koska se, se tulee sitten isolla vivulla sinne niin kuin tulosriville. Ja sen takia voidaan taas nähdä niin kuin niitä isoja muutoksia siinä vaiheessa, kun talous hiljenee ja se näkymä heikkenee niin yhtäkkiä tulosennusteessa on, onkin niin kuin iso delta ja sijoittajat ihmettelevät, että mitä hittoa tässä nyt tapahtuu. Just, just näin. Ja kyllä tota, siis pitää myös, siis ehkä, ehkä, myös muistaa se, että varsinkin niin kun, Pörssi ei todellakaan ole aina tehokas, se nyt on harvinaisen selväksi tullut tässä viimekin aikoina ja näin, mutta, mutta, kyllä se kuitenkin se tämän hetken pörssikurssi, sehän on myös niin kun, Sehän on aina indikaatio kuitenkin, se on, niinku, se, on, se on kaikkien muiden sijoittajien kollektiivinen mielipide tällä hetkellä siitä, ja on se niinku useimmin kuin yksi tai kaksi kertaa itselle esimerkiksi käynyt siellä, että on kurssi liikkunut sitten ylös tai alas, ja sä oot vähän silleen, että hetkinen, että mikäs, tota, että mikä's homma tässä on, ja sitten sä oot jälkeenpäin tajunnut, että ai totta kai, se oli tämän takia, että siellä on tapahtunut ihan jotain oikeasti liiketaloudessa, on, on tapahtunut siellä alla olevassa bisneksessä jotain, minkä sä oot vähän niinku missannut, että joku kilpailija onkin aloittanut astetta rajumman hintasodan tai jotain muuta. Markkina on vaan tiennyt asian käytännössä etukäteen myös. Niin, siis markkina on yleisesti ikävän fiksu. Valitettavasti, mutta mutta tosiaan, tosiaan siis niin, äh, siis, mut kyllä siis, eli siis en, ennusteiden muutoksissa, niin siinä on semmoinen tietty psykologinen puoli myö, myös semmoinen, mistä, mistä niin kun, mi, mikä ajaa välillä virheisiin kyllä. Tämä on. Tämä ei ole eksaktia tiedettä ja tämä on hyvin inhimillistä tekemistä myös samalla, mutta sitten toinen puoli on myös se, että ei myöskään pidä ajatella, niitä kursseja täysin tyhjiössä, vaan pitää muistaa aina, että olisiko siinä joku reaalimaailman linkki takana, koska monesti kun sitä penkoo, niin siellä hyvin saattaa ollakin reaalimaailman linkki itse asiassa takana lopulta. Mm. Ja tämä on mun mielestä niin kuin yksi, siis osakekurssi, se sisältää informaatiota aina. Joko se sisältää informaatiota, joka voi olla niin kuin hölynpölyä, sijoittajien innostusta tai jotakin ihmispekulaatiota mm. tai muuta vastaavaa, mutta enemmän kuin tuota hö hölynpölyä, niin se sisältää odotuksista informaatiota. Ja ne odotukset usein, kun, varsinkin kun tulee isoja trendimuutoksia, niin ne odotukset on usein oikeassa. Siis mm. useammin ne on oikeassa, kun ne on väärässä. Ja sen takia sitä pitää kunnioittaa mun mielestä myös sitä markkinaa. Kyllä. Tota, Mutta... Jätetään ennusteet tältä osin, osin, osin tota, tähän, hypätään eteenpäin. Semmoinen ehkä vielä, ennuste, niin semmoinen vielä yhteenvetona tosta, eli kaikki lähtee sitten liiketoiminta-analyysistä. Siinä on hyvä muistaa, että siinä meidän ennustetarkkuus on aika korkea. tai liittyy tähän tämän päivän teemaan. Eli siellä niin kuin, yleensä analyytikko on se liiketoiminta-analyysin tehnyt karkeasti oikein. Siis siinä niin kuin, harvoin on ihan, pitää olla tosi epävarma keissi, että siinä on ihan karmeita Mogia. Se, se pallokenttä on yleensä oikeinkin hyvä. Sitten siitä tehdään ne ennusteet. Ne ennusteetkin, niin kuten todettiin, on yleensä pallokenttä on oikea. Ne ennusteet on ei, aha, keskimääräisessä yhtiössä on ihan järkevät, totta kai jossain mennään rumasti väärin ja näin, mutta isossa kuvassa ne on oikeat. Ja sitten kun me mennään kohti tätä arvonmääritystä ja siitä vielä sitten tätä, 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 tätä näkemyksen ottamista, niin se, se, tavallaan se virhe marginaali kasvaa tosi paljon. Sehän on tämän päivän teema, eli mitä alemmas me mennään tavallaan sitä analyysiraporttia, niin sen enemmän sen enemmän se epävarmuus ja virhe, virheiden määrä siellä kasvaa, totta kai. Mutta tota, arvonmäärityksen arvon työkaluja, käydään näitä kertauksena seuraavaksi vähän läpi. Aloitetaan siitä tärkeimmästä, jos nyt yksittäinen, mikään nyt työkalu ei toimi, ei ole yksinään kovin hyvä, mutta jos nyt jollain työkalulla olisi pakko loppuelämällä analyysiä tehdä, niin kyllähän se olisi DCF-malli. Sinulla ehkä. No mulla olisi kyllä, mä, <coughs> mun olisi jollain olisi pakko. Kyllä mä, kyllä mä niin yhden jos saisin vaan valita, niin no, A tämä homma olisi B kyllä mä sen DCF silti ottaisin. Ja ne, minkä sä sitten ottaisit? En mä tiedä. Mä katsoisin kyllä kertoimia. Siis sehän on loppujen lopuksi johdannainen siitä. mä, mä itse Siis totta kai mä ymmärrän sen, että DCF on oikea, teoreettisesti oikea tapa arvon määritykselle ja allekirjoitan täysin, että se kyllä korreloi hyvin hyvin voimakkaasti ja yleensä kun sinne tekee järkevät ennusteet, niin, niin tota, se arvo sieltä pamahtaa niin kuin, sinne oikean osakekurssin tasolle. Tämä on itse asiassa niin kuin, mielenkiintoinen, koska mä mähän lausasin Optomedin tuossa viime syksyllä ja ää, Aina kun tulee uusi Yhtiö, niin mä pyrin siihen, että mä en katso osakekurssia tai mä en katso markkina-arvoa tarkemmin. Eli osakekurssihan se törmäät väkisin miljoona kertaa siinä tutkimusprosessin aikana, mutta se voit välttää kyllä osakemäärän. Ja sitä kautta sä voit tehdä siis täysin sen analyysin valmiiksi ja sitten viimeisenä laittaa sinne osakemäärän. Ja sitten se DCF vasta tulee, antaa sulle jonkun järkevän arvon. Ja tämä on niin kuin sellainen mielenkiintoinen harjoitus tyhjiössä tehdä aina. Ja kyllä se siitä pamahti niin sinne, mitä, mitä tota, se kurssi silloin niin kuin suunnilleen näyttikin. Plus miinus 10 prosenttia. Eli siinä mielessä niin DCF on kyllä niin kuin erinomainen työkalu. Se on vaan mun mielestä niin monimutkainen ja omalla tavallaan niiden oletuksien taustalla on niin paljon liikkumavaraa, että sitten mä itse ehkä tekisin niin kuin mieluummin kertoimien kautta sitä No. Kertoimme, että on johdannaisia omalla tavallaan siitä kaikesta, no. että ei se siitä muutu. No. Joo, toi on vielä kuulijalle pakko, pakko, avata sen verran kulista. Muistan silloin se Optomedication. Sä tulit vähän turhautuneenakin silloin tuohon tota, mun pöydälle. Silloin tulit siitä, että et ei hitto, että mä oon tehnyt niinku kuukausi tolkulla duunia tähän, ja sitten mä vihdoin paljastan, mikä se, niinku, se mun käypäarvo voisi olla. Ja se on sama kuin osakin kurssi, että miten tämä on mahdollista. Niinku. Ja toikin on firma, missä kuitenkin on epävarmuutta epävarmojen oletusten päälle. Toi hyvin vaikeasti ennustettava. Että se todennäköisesti, että sieltä olisi tullut jotain ihan muuta, Joo, joko joo, ylös tai ja alas. on ihan kohtuu iso. Jos olisit niin tehnyt tuon saman analyysin keskosta, niin se olisi itsestään selvää, että se on, se niin, on pallokenttään sama. Niin ja siis kun, se, kun mulla oli kuitenkin, niin kuin, on edelleen omalla tavallaan liiketoimintamallin muutos ja kaikkea mahdollista, ja sitten markkina on kuitenkin niin kuin katsonut, että näin tämä menee. Tai ainakin niin kuin samalle pallokentälle tulee. Just näin. Mutta tosiaan, jos sitä DCF miettii, niin sehän on tietyllä tavalla kuitenkin, selkäranka tuolle hinnoittelumallille. Käytännössä kaikki analyytikot sitä, sitä käyttää. Ideahan on tosiaan se, että kaikki tulevat kassavirrat diskontataan nettonykyarvolla. Eli sä käytännössä ennustat ne kassavirrat ja sovellat siihen sopivaa tuottovaatimusta. Ja Tätä... sitten päästään siihen tuottovaatimuskeskusteluun. <hah> niin, ja sitten, ehkä. niin. Ja tämä on tavallaan, ja siis ehkä sen verran vielä, että, äh, siis – Tietyillä firmoilla se kassavirtojen ennustaminen on aika, aika, helppoa. Esimerkiksi vaikka Elisalla sanotaan, mä uskon, että se 10 vuoden kassavirtamallinnuksen tekeminen siinä saa aika pienellä virhemarginaalilla tehtyä. Tod myös jossain keskussa mahdollisesti päästään aika järkeviin tuloksiin. Sitten kun kuuta ja revenio vaikka, niin on huomattavasti vaikeampia jo, koska se kasvu on niin kovaa ja kuinka pitkään se kasvu voi jatkua ja näin. Siinä mennään väkisinkin sinne niin kuin Tavallaan mitä, mitä isompi osa siitä firman hienoista asioista tapahtuu, sanotaan, seuraavan plus viisi vuos, vuos, vuoden päästä, niin se ennustaminen menee hälyttömän vaikka, koska viiden vuoden päähän on vaan niin mielettömän pitkä matka kuitenkin. Ehkä niin kuin, tavallaan semmoisessa ajatus on se, että sen viiden vuoden jälkeen viimeistään niin kannattavuus lähtee normalisoitumaan ja muuta, ja sitten lähdetään niin kuin semmoista vähän reverstymiinia ja varovaisuusperiaatetta mukaan, mutta jos sulla on firmoja, missä siellä vasta alkaa, <laughs> alkaa vasta bileet siellä viiden vuoden jälkeen, niin Mm, se, menee. se on tosi hankalaa silloin. Joo, ja ehkä tuosta niin ennustamiseen vielä palautakseni, niin tietenkin se on selvää, että mitä pidemmälle niitä ennusteita joudutaan tekemään, niin sitä epävarmempia ne on. Eli liikkuvia osia tulee koko ajan enemmän. Ja viiden vuoden päähän, niin sanotaan vaikka siihen revenioon, niin sillä niin käytännössä patentit ummessa, Voi olla, että siellä on joku tosi aggressiivinen kilpailija. Lähtökohtaisesti oletuksena on, että ei näillä niin kuin ole mitään, draagista vaikutusta, mutta voisi olla. Ei, ei, sitä voi varmaksi sanoa. Just näin. Ja totta kai mitä pidempi. Siis nämä ovat aina hyviä harjoituksia sijoittajien kannattaa miettiä, että jos mietitään vaikka kymmenen vuoden päähän, niin oikeasti menkääpä kymmenen vuotta taaksepäin aikakoneella. Me ollaan vuodessa 2012 eurokriisi jälkimainen ja Dragin whatever it takes on sanottu Just hetki sitten käytännössä. Meillä oli silloin siitä niin kuin Obama, Obama ollut presidenttinä silloin ja sen jälkeen on tullut Trumpit ja kauppasodat ja koronat ja ties mitkä ja se korona ei ollut siinä vaiheessa ennusten. terminaalissa, vaan se oli siellä vuodessa kahdeksan vasta. Et siis oon, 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 niin kuin, et se on myös hyvin... Hyvin, se on hyvin, niin mäkin mietin silloin aikana, että mun ensimmäinen oli se raportti Rapalasta 2010, niin silloin mietin 2020, niin sä ajattelin tänään kymmenen vuotta, se ennuste, mitenkään hyvin ennuste toteutui, siis niin ihan vaan se on hankalaa. Mutta tosiaan toi ennustaminen siis, ennustamisessa tosiaan edelleen, mitä vähempi, se mitä me käytiin läpi, mitä vähempi riskinen yhtiö, niin sen luotettavuus ne ennusteet on, niin se pallokenttä on oikea. Mutta sitten tullaan siihen tuottovaatimukseen, siihen diskonttokorkoon. Mikä on se oikea tuottovaatimus, millä niitä kassavirtoja diskontataan? Tämä on se asia, mikä on niin ja tämä on se mun mielestä jopa, no tämä on siis, tämä on äärimmäisen vaikea asia, koska eri sijoittajillahan voi olla itse asiassa eri tuottovaatimuksia periaatteessa. Ja onkin. My, On. Ja sitten myös niin kuin eksaktin tuottovaatimuksen määrittäminen on ihan mahdotonta lopulta, koska sehän myös tietynlaisen tuottovaatimus sehän lopulta on, se voi ajatella myös, että se, on, se kuvastaa sitä yhtiön riskiprofiilia. Mitä mm. isompi riski, niin sen isomman tuotonsa vaadit. Joo. No se omalla tavallaan mun mielestä se niin kuin suhteessa muihin yhtiöihin on aina suhteellisen helppoa tehdä. Siis äh, sä tiedät kyllä, että okei, täällä on niin pienemmät riskit tai ennusta, parempi ennustetta. Ennustavu sä tiedät, että Elisan riskitaso on aika matala, niin, eks? niin, se on niin. matalempi kuin jolla, jollain ää, Next Gamesilla. Niin, ja se tiedät sitten, niin kuin, että Nightingale on tuolla to toisessa, koska se niin kuin Mm. Perustuu enemmänkin visioon kuin kyllä, <laughs> kun, niin, kyllä. Kun vielä olemassa olevaan liiketoimintaan. Mutta sitten se, että mitä se yleinen markkina oikeasti vaatii, niin se on oikeasti todella haastavaa. Ja tässähän me ollaan niin kuin kipuiltu. Jos näitä podeja kuuntelee, niin aika monessa podissa ollaan keskusteltu siitä, että mikä olisi tuottovaatimus nollakorkoympäristössä ja tai miinuskorkoympäristössä tai missä mm -hmm. tahansa. Ja Tähän on se iso muutos, mikä nyt on markkinoilla tapahtunut. Me ei olla enää siinä, tai ollaan, mutta ei olla ehkä vuoden päästä. Mm -hmm. Sitten joudut taas miettimään uudelleen, että mitä osakkeista oikeasti siinä vaiheessa, kun ne ei ole enää niin sanotusti only game in town, niin mitä niistä silloin kyllä. ollaan valmiita maksamaan, tai mihin se tuottovaatimus nousee. Siis ja miten kestävä se muutos on? Kyllä. Se. Siis tämä on myös, nyt niin kun mennään rahoitusteorian kertaukseen, mutta siis tuottovaatimuksen siinä virallisessa laskukaavassakin on riskitön korkokomponenttina. Se ei, ole siis, se ei elä tyhjiössä, jos jollekin tulee spoiler -alert, yllätyksenä, että siis jos koroista saa nollan, niin osakkeiden kertoimet on korkeammat. Jos koroista saa 5 prosenttia, niin osakkeiden kertoimet on matalemmat. Hyvin yksinkertaista. Se, niin kun, ja, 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 tässä on ehkä yksi esimerkki vielä tuohon, niin kun päästään ääneen, on siis se, että se diskonttakoron mikä siinä on hankaluus mikä meillä on ollut vuosia, minkäkaan me ollaan kipuilta, jolla on ollut väärällä puolella myös, on ollut esimerkiksi Elisa. Elisallahan oli aikanaan, varsinkin tuossa jossa vaiheessa, niin markkinathan hyväksyi Elisalle hyvin, hyvin, hyvin matalan tuottovaatimuksen. Ja se pohjautui puhtaasti siihen, että kun koro, koroista ajautui rahaa markkinalle yhä enemmän, niin korkosijoittajat osti näitä bondiosakkeita, eli oli bondiosake. Ja meidän mielestä se, se tuottovaatimus, mitä, mitä oli valmis hyväksymään Elisalle, ei yksinkertaisesti ollut riittävä niin kuin perinteiselle osakesijoittajalle. Jossain mm. vaiheessa me vähän niin kuin nähtiin, tuli oli bondisijoittajia, ketkä sinne tuli sinne meidän kentälle sähläämään. Ja tämä on vain esimerkkinä, että joskus aikanaan, niin, ja, ja, onhan tässä niin kuin vuosien aikana siis joskus, Meilläkin joskus ollut mallisalkus Elisa, joskus sata vuotta sitten, me myytiin silloin niin kuin tyyliin, kun me ostettiin vaikka, kun osinko osinkojildi oli vaikka kahdeksan pinnaa ja myytiin, kun se oli seitsemän, todettiin, että ei, tämän halvemmalla, ei, tätä, ei tätä nyt enää kannata pitää, ja jossain vaiheessa markkinat otettiin kolme puoli pinnaa riittää. Mm. Joo, ja tämä on siis ollut niin kun, omalla tavallaan ikuinen keskustelu, tai tuntuu, että tästä on niin kun, väännetty suuntaan ja toiseen, ja, ja nyt tullaan taas vääntämään, koska tilanne muuttuu. Mm. Mutta ehkä niin tuossa, kun päästiin bodimarkkinaankin, sä sivusit sitä, niin mä yritän tehdä tällaisen niin selvennyksen, mitä tätä ehkä voisi miettiä, tätä hinnoittelua, koska oletetaan, että niin kuin, tai siirrytään bondeihin, joukkovelkakirjoihin, ja sulla on viiden pinnan tuotto vuosittain, korkotuotto, ja sulla on kymmenen vuoden bondi. Kymmenen vuotta saat viisi rahaa joka kerta, ää, joka vuosi, ja lopuksi saat se oman pääomasi takasi. Ja aluksi se on sata se hinta, kun se laitetaan markkinoille. No käytännössä, mitä tapahtuu sen jälkeen, niin markkinallahan sitä hinnoitellaan uudelleen sitä 150 rahaa, mitä kokonaisuudessaan sinä sitä saat. Ja jos sä ostat sen alun perin 100, sen hinta, sen bondin sitten loppujen lopuksi 150, niin se bondin arvohan on noussut 50 pinnaa, mutta sun tuotto on itse nolla. Sä saat täsmälleen 150 ilman, että siinä nyt tapahtuu defaultia tai muuta vastaavaa. Ja Suomi, Finlandhan pystyy niin hyvin verottamaan meitä aina vaan lisää, niin, niin tota, ei siinä mitään riskiä nyt oteta, mutta se tuottovaatimus on puhtaasti kiinni siitä, millä hinnalla sinä sen ostat. Sä tiedät ne kassavirrat ja sä tiedät sen jäännösarvon niin sanotusti, minkä sä saat takaisin. No, jos me ajatellaan sitten, että tulee seuraava, tuleekin Saksa sinne ja sekin antaa viiden pinnan yieldille 10 vuoden bondi. No, kaikki tietää, että näin kiiltä ei näinä päivinä ole, mutta tämä nyt on esimerkki. Onko Suomi silloin myös viiden pinnan arvona? Ei tietenkään. Ole. Ei, ei, Saksa on turvallisempi kuin Suomi, se on varmempi. Ja kun me otetaan riski tähän yhtälöön mukaan, niin Suomen käytännössä korko nousee ja se tarkoittaa, että sen bondin hinta laskee. Eli ne on käänteisesti verrannallisia. Ja tämä on niin kuin sitä samaa, mitä me nähdään osakemarkkinoilla koko ajan, että kun me puhutaan että tuottovaatimukset nousee, niin osakkeet laskee. Ja käytännössä se, se on sama asia. Ja täällä se on niin korkopuolella, se on tosi simppeli, koska me tiedetään ne kassavirrat. Mm -hmm. Me tiedetään se palautuva pääoma. No, kun me mennään vielä vähän pidemmälle tätä ajattelua, niin osakkeissahan me ei tiedetä niitä kassavirtoja. Me ennustetaan ne kassavirrat. Mm -hmm. Eli toisin sanoen, me, niin kuin, meillä on se ennusteriski, mistä ollaan aiemmin puhuttu. Se ei ole viisi rahaa, vaan se voi olla kymmenen rahaa tai 15 rahaa tai miinus viisi rahaa. Ja mm -hmm. Toisin sanoen se niin kuin hankaloituu huomattavasti se arvonmääritys niin sanotusti. Ja me ei tiedetä sitä jäännösarvoa. Eli meidän pitäisi nyt ajatella, että mikä on kymmenen vuoden päästä hyväksyttävä arvostustaso jollekin yhtiölle. Ja sitten me pystyttäisiin tekemään tämmöinen samanlainen arvostus. Tai samanlainen kassavirtalaskelma, jossa me kaikki nämä tiedettäisiin. Mutta todellisuudessa tietenkään niin ei tiedetä. Mutta se sama vaikutus on kuitenkin sillä tuottovaatimuksella tässä myös osakelaskelmassa. Eli kun sä ostat halvemmalla, niin sä saat korkeamman tuottovaatimuksen. Sä kannat riskiä niistä ennusteista, se perustelee jo sitä korkeampaa. Ja sitten sulla on vielä mm. riski siitä, että mikä se jäännösarvo siellä on. En tiedä selkeättikö tämä yhtään, mutta niinku, eh, mä, se... niinku, tuolla puolella se kuitenkin se on niinku niin laskennallinen. On on. Niin osakkeissa se on sama me mekanismi, mutta siinä on vain hemmetin paljon liikkuvia mm. osia ja sitten vielä niinku lisää epävarmuutta. Kyllä. Ja siis Ehkä siis se, nyt kun tullut jo hyvin selväksi taas, vaikka tämä on hyvin kaukana eksaktista tieteestä, siis ennustaminen, arvomääritys, koko hito on osakeanalyysi, mutta siis tuottovaatimuksen määrittäminen on, niin kuin, on, on hyvin, hyvin ei-eksaktia, ja siis se on jossain määrin myös liikkuva maali. Se ei ole mikään yksi staattinen numero tästä ikuisuuteen. Siihen vaikuttaa siis totta kai tuo markkinan korkotason, niin kuin sanottiin, siihen vaikuttaa se yhtiön riskiprofiili, sen mahdolliset muutokset, ää, mon plus monet, monet, monet muut asiat, ja siis niin kuin Tavallaan se sun, sun arvaus siitä, mikä se tuottovaatimus markkinalla keskimäärin voisi olla, niin se, se, on niinku, se on sun paras arvaus. Se on sun valistunut arvaus, mitä se markkina voi olla valmis tuosta yhtiöstä, mikä on riittävä tuotto siitä yhtiöstä se ei todellakaan desimaalilleen oikea luku, se toivottavasti on niin kuin prosentin tarkkuudella oikea luku. Ja sitten mitä alemmas me mennään siinä tuottovaatimuksen virittämisessä, niin sen herkemmäksähän tämä koko arvonmääritys tulee. Siksi me ollaan nähty aika rajuja liikkeitä. Meillähän oli tilanne, vaikka jossain guuteis, mä voin kohta käydä nyt numeroita läpi, mutta guuteis oli aika markkinalla aika tiukkakin tuottovaatimus jo, ja nyt kun korot on noussut, niin sitä niin, kun ne on, ja ne, kun ne kassavirrat on niin hirveän pitkällä, niin se on aika, mm. se on aika raju efekti, miten se näpsäyttää kynsille sitä takaisin. Niin, DCF on tässä esimerkiksi niin kuin erinomainen, koska sä voit siellä tehdä niitä eri skenaarioita ja katsoa, että samoilla ennusteilla tuottovaatimusta nostetaan vaikka puoli mm. prosenttia. Se mm. osakekurssi pitäisikin olla huomattavan paljon alemmalla. Niin. Ja, ja tässä niin kuin vielä, kun Sauli sanoi tuossa, että arvaa tuottovaatimusta, niin Siis kyllähän me niinku koko luokassa se tietenkin tiedetään, mutta se. se niinku, jos me puhutaan vaikka 9 prosentista ja 8 prosentista, mm -hmm. niin eihän niissä niinku niiden välillä niin se on arvausta. että sille, et, sä et voi tietää niin, niin kuin Ja siinä on suuri ero. Kyllä. Kyllä. siinä on valtava ero. Eikä tähän on hyvä siis tosiaan se, ettei kuulosta liian, ettei kuulosta ihan hihasta ravistelta, niin kyllähän siis osakemarkkinallahan on keskimäärin tietty tämmöinen equity risk. Niin kuin, mikä on se tuo equity, niin kuin, mikä on osakemarkkinalla? Sulla on se tietty taso käytännössä, voit laskea sen niin kuin historiasta ja näin. Ja sen, sen kautta, niin sen, sitähän, sitähän sä sovellat sit koko pörssiin ja ajattelet, että mediaaniyhtiö on tässä ja sitten mm se Next Games tai Loudspring tai tämmöinen on sitten siellä toisessa äärilaidassa, missä se tuottovaatimus on korkeampi, kun mennään tämmöistä kohti vähän niin kuin venture capital tyyppistä sijoittamista, ja se toisessa päässä on se Elisa käytännössä siinä. Eli kyllä niin kuin sanoit, niin se pallokenttä on oikea just se, että, mutta se, että et, et oikeasti, niin kun, onko jonkun sammon käypä, käypä tota, toi tuottovaatimus, onko se sitten 6,5 tai 7,5 prosenttia tai 6,2 tai 7,2, niin, niin, se, niin se, on ihan katsojan silmässä ja silloin ihan dramaattinen ero siihen lopputulokseen. Niin, ja, ja siis tosiaan, kun se ei vielä ole e-staattinen, Eli meidän pitäisi niin kuin tälläkin hetkellä miettiä sitä, jos mennään 12 kuukautta eteenpäin, mikä se tuottovaatimus on silloin. Just ja näin. Se on, se on niin kuin haastavaa. Kyllä. Ainakin niin kuin se on ehkä meille vielä enemmän haastavaa, kun me ei olla niin kuin makrotalo tai korkotalo, joka tekee ennustuksia eteenpäin. Toki niiden ennustuksien arvo voi olla niin kuin hyvin kyseenalainen monilla muillakin, mutta, mutta ta, kun me keskitytään yhtiöihin ja mielestäni se on hyvin perusteltua, niin tämä on meille haastavampi vielä tämmöinen ympäristö, missä se tuottovaatimuksen muutos on nimenomaan se niin suurin, Tekijä. Kyllä, siis tässä on karkeasti viimeinen kymmenen vuotta, näin vähän mutkat suoriksi, niin on, kun on ollut tämä nollakorkoympäristö, niin se tuottovaatimus on markkinaa valunut koko ajan alaspäin. Ja faktahan on siis se, että jos me tiedettäisiin, että korot on nollassa tästä ikuisuuteen, niin osakkeethan, hän olisi niin kuin halpoja nyt edelleen. Siis tarkoitan sillä, että pointit, että osakkeiden hyväksyttävä P hän on niin, kuin, se on niin korkeita, ei uskalla sanoakaan oikeasti, koska silloin käytännössä osakkeet olisi ainoita, Bondit ei tuota mitään, niin osakkeet tuottaisi niin kuin, olisi ainoa, mikä tuottaa positiivista Mm. Tuottoa sulle sijoittajana, jolloin tavallaan me ollaan valuttu hiljalleen kohti sitä tasoa tässä kymmenen niin vuotta ja sitä on jatkuvasti tuottovaatimuksia viritetty. Ei siis, siis silloin vaikka kymmenen vuotta, kun me tehtiin analyysiä, niin silloin olisi sanottu, että hei, että tämmöisen laadukkaan teknologiayhtiön kuin GUTEEN tuottovaatimus voi olla 7 prosenttia. Se höpö höpö, se on 10 prosenttia. Mm. Oikeasti? Se oli niin kuin, siis vain esimerkkinä tai näin. Niin, niin ja, ja sitä se, sitä se niin käytännössä oli, ja, ja tämä on nimenomaan se, että kun me nyt katsotaan sitä eteenpäin. Niin mihin se korko asettuu. Niin, niin se, se, se on siinä, ja niin voidaan niin pohtia inflaatiota ja kaikkia muita, mutta mm. siis harvempi niin meissä on niihin erikoistunut. Kyllä me tätä niin yritysanalyysiä erityisesti tällä tykätään tehdä, ja, ja sitten nämä on niin tätä siis mun mielestä tosi tärkeää, että pidetään tällainen tai tehdään tämmöinen podi, koska siis tämä on tärkeitä asioita ymmärtää. Kyllä. Mutta samalla niin se, en, en lähtisi niin kuin pelkästään sillä spekuloimaan taas, että osakepoiminnassa on se hyvä puoli, että sä voit niin kuin aina miettiä, että mikä on oikeasti järkeviä ratkaisuja sitten mihinkin markkinaympäristöön ja sä voit mm. keskittyä siihen, että sä tunnistat sen markkinaympäristön mieluummin niin kuin paremmin kuin muut sen sijaan, että sä teet sen parhaan makroennustuksen. Just näin. Tota, sen verran vielä tuosta Guuteesta sta pakoketta esimerkkinä. Mä lainasin Luiren Antin DCF-mallia tässä vähän, vähän menin leikkimään sillä, meillä on nyt oletuksena, että kuuteen terminaalikannattavuus. Terminaalikannattavuus tarkoittaa siis sitä, että paljonko Gute tekee vuoden 2030, 2033 alkaen keskimäärin siitä ikuisuuteen liikevoittomarginaalia. No meillä on, oli 34 prosenttia, jos mä oikein katoin. Niin tota. mitä jos se tekisikin 40 prosenttia? Olisiko se mahdollista? Kait, ei amistustakaan, miksi ei olisi. Siis pointti vaan, että kuka tietää paljon kuin tuommoisen bisneksen. Se voi, olla paljon, se voi olla paljon vähemmän, se voi olla hurjasti enemmän. 40 prosenttia, jos se olisi 6 prosenttia lisää, 6 lisää marginaaliin, ää, kassavirta nousee 30 150. 20 euroa räpsähti lisää kurssiin tuosta. Mitäs me, se olisikin vaan 25. 25 on aika hyvä taso kuitenkin, eikö niin vielä? Joo. Se on 100 euroa osake. Ter, samaten siis kasvussa. Meillä on pitkän aikavälin kasvu on 3 prosenttia kuuteessa. Mitä jos se olisikin vaikka neljä sitten, että se kasvaisi siitä ikuisuuteen neljä prosenttia? Se olisi 30 euroa lisää kurssia. Mitä jos tuota tuottovaatimusta no, leikattaisiin prosentilla? Tai niin, niin nostettaisiin prosentilla. 30, 25 euroa kurssista veke. Nostetaan kahdella, niin lähtee vielä 15 euroa lisää. Siis pointtina on vaan havainnollista, että näin, tässä tämä on no sen ääriesimerkillä nivoa yhteen tämä, että aika pienillä muutoksilla ennuste, noin kaikki, no kaikki, jos paito vei täysin perusteltuja noin ennusten muutokset tuossa, mihin kumpaan tahansa suuntaan, niin, niin sä saat... Erilaisia oletuksia ne, niin, ssa, saat, noilla niin käyväksi arvoksi tollekin yhtiölle semmoinen, mikä jää selvästi alle 100 euroa, semmoinen, mikä menee plus 200. Sä saat kaikkia mm. siltä väliltä tuossa. Mm. Ja tämä on sen takia, minkä takia me käytän mieluummin te kertoja. Niin, <laughs> kyllä. No, y yksi pointti, niin kun mennään, mennään seuraavaan kertomaan, niin semmoinen, mikä mä muistutan, mikä mun mielestä on ihan aliarvostettu niin kuin ominaisuus an analyysissä, analyysin raporteissa, on se, että kattokaa, millä tuottovaatimuksella me olemme diskontanneet, kun meillä se DCF kuitenkin on siellä, ja onko se riittävä tuottovaatimus teille, ja onko se oikea miettikää sen kautta. Mä itse käytän tätä ihan, kun mä katselen kollegoiden raporttia. Mä katson, hetken, että, hetkinen, että että tämän yhtiön tuottovaatimus on vaikka näin matala, vaikka nyt se Elisa esimerkki, niin vaikka se on, mä en sen sano, että se on väärä, se varmasti on ihan oikea, että se heijastelee sitä markkinan mielipidettä, mutta mä totean silleen, että ei, mulle on ole millään tavalla, toi ei ihan väärällä pallokentällä mulle, että mä haluan paljon paremman tuotto -odotuksen. Sitten taas jossain keississä mä voin olla sitä mieltä, että tässä on muuten aika korkea tuo tuottovaatimus itse asiassa, että eihän tämä on näin riskinen keissi mun silmissä ollenkaan itse asiassa, jolloin mä näkisin, että se tuottovaatimus, mä olisin valmis hyväksymään vähemmän, milloin se on mun silmissä arvokkaampi se keissi. Just näin. Ja sitten jos se on tulevaisuudessa vähemmän, niin sä käytännössä saat sitä arvon nousua myös sitten arvostuskertoimien näin. kautta. Tämähän voi yhtä lailla vaihtoehtoja ajatella, siis yhtä lailla sinne, mikä on hyväksyttävä arvostustaso yhtä lailla siis sinänsä. Niin ja, ja, tämä on taas sitä, niin kuin, mitä itse olen läsymiseen asti viime vuosina korostanut, että näin korkeisiin kertoimiin liittyy huomattavat riskit ja käytännössä me puhutaan siitä, että se tuottovaatimus nousee sitten tulevaisuudessa mahdollisesti ja silloin tämä osakekurssi tulee alaspäin. Just näin. Eli ei, ei niin kuin, me puhutaan samalla, samoista asioista vähän nyt niin tieteellisimmin termein ehkä tässä. Toivottavasti ollaan pystytty niitä kuitenkin avaamaan. Yritetään kuulostaa mahdollisimman fiksuilta, sehän on tärkeintä. <laughs> Mutta mennään DCFstä eteenpäin. Verrokkianalyysi, seuraava arvomääritystyökalu. Äh, ei ole nyt missään tärkeässä tosiaan nämä. Siis, jos yhtiöllä on hyvä verrokkiryhmä, niin kuin niillä keskimäärin on hyvä verrokkiryhmä saatavilla, niin kyllähän se antaa ihan hyvän lähtökohdan. Jos leikitään, että sulla on eurooppalaiset kaupan alan yhtiöt, semmoiset vaikka nyt vaikka ruokakauppiat vielä, hinnoitellaan keskimäärin P vaikka 20, tai nyt näissä lukuja voi olla täysin vääriä esimerkkinä vaan, niin kyllähän varmaan ihan hyvä lähtökohta, että pitäisikö sitä suomalaistakin ruokakauppiasta hinnoitella P20, eikö niin? Joo, ilman Totta muuta. Kai. Ja sen jälkeen aletaan miettiä siitä, että hetkinen, onko tämä parempi yhtiö, onko tämä huonompi. Suomessa on aika nätti markkina-asema näillä, nämä tekevät nämä ihan ultra kannattavia voisiko tällä olla preemio onko paremmat kasvunäkymät, niinku riskiä, kasvua, tavallaan pallotellaan, mutta siinä on se niinku pointti, että et jos ei niinku mitään argumentteja ole, niin kyllä se verrokkiryhmän keskiarvo on ihan hyvä, ja siis jos sulla on vaikka joku, sanotaan 10, 10 tota, tai 15 ruokakauppiaan eurooppalainen verrokkiryhmä, niin se on tosiaan niiden kaikkien analyytikoiden ja sijoittajien, ketkä niitä seuraa, niiden kollektiivinen mielipide niiden hinnoittelusta, se on ihan on mahdollista, että on täysin väärässä, että on kuplassa tai väärin hinnoiteltu muuten, mutta kyllä se antaa niin kuin aika hyvän proksen kuitenkin siihen kaikkeen, eikö niin? Joo, ilman muuta. Ja tässä on taas niin kuin välillä tulee sellainen, että, että katsoo sitä verokiryhmää, ja toteaa, että tämä on niin kuin aivan älyttömän korkealle esimerkiksi hinnoiteltu. Ja silloinhan se on itse asiassa, jos sulla on semmoinen yhtiö, joka seuraa sitä verokiryhmää, hyvin todennäköisesti, niin se on itse asiassa aika hyvä syy olla negatiivinen. Kyllä. Koska se todennäköisesti, jos olet oikeassa siitä arvostuksesta, niin todennäköisesti se sinunkin yhtiön arvostus laskee tai siihen tulee ainakin merkittävää painetta Kyllä. sieltä. Ja, no, toki jos, tämä on taas tätä, että on absoluuttisesti oikeita tasoja tai arvioita, on suhteellisesti oikeita tasoja ja arvioita. No, jos kaikki on kuplassa, niin silloin saat suhteellisella todella pahasti pielessä. <laughs> jos kaikki on pohjilla, niin toiseen suuntaan. Erittäin tärkeä työkalu mielestäni siihen niin kuin kokonaisuuden oh. hahmottamiseen. Ja sieltä verrokeista tulee lisää informaatiota jälleen. Tosi paljon. Ja ehkä semmoinen, mikä verrokeista tulee jonkin verran kritiikkiä aina, että mikä on ihan osittain voi olla ihan ansaittuakin haastoa ainakin se, että onko ok laskea tavoitehintaa, jos verrokkiryhmän arvostustaso tulee alas? Siis Minun mielestä kyllä. Ja. Ja niin kuin me palataan niin siihen Suomi-Saksaan. No niin? niin, periaatteessa mennään <laughs> just, maaotteluun. Mennään Suomi-Saksa-maaotteluun, mutta näinhän se menee käytännössä, että, että se pääomahan virtaa Suomen bondista siihen Saksan bondiin, jos niille annetaan sama arvostus, koska toinen on parempi ja, tai turvallisempi. Ja Siis verrokkiryhmässä se on ihan sama asia. Mä ymmärrän kyllä sen kritiikin. Kyllä muakin niin kuin ärsyttää, koska miten hitossa se, niin kuin se sinun yhtiön arvostus on nyt... Ää, tai miten, miten sen se on, arvo, niin kuin, muuttui, miten sen arvo muuttuu? Mutta kun tämä ei ole tyhjiä, ei. niin kaikki niin kuin, sijoituksia pitää tehdä suhteessa myös Kyllä. muihin. Ja ainakin minä yritän aina poimia sieltä, niin kuin houkuttelevimman omasta toimistostani. Siis jos miettii vielä tuota, sitä keskuesimerkkiä. Sanotaan, että tämä eurooppalainen eurooppalainen ruokakauppasverokryhmä tulee P15 niin se tavallaan yhtäkkiä, jos, jossa sä keskolla pidät ennalla, että se on 20 ja on, on ja hyvä, niin silloin sä sanot, että keskua pitää hinnoitella reippaalla preemiolla suhteessa näihin verrokkeihin jatkossa. Ja sitten toisaalta, niin, että siinä mielessä onko se perusteltu, onko se niin paljon parempi yhtiö ja muuta. No jos se ei ole, niin sit sun pitää lähteä miettimään, se on pari polkua, mitä sä voit miettiä. Siis, Nämä nyt on suht yksinkertaistettua, mutta siis sä voit miettiä ekana sitä, että onko se verrokkiryhmä vaan väärin hinnoiteltu, onko tämä joku koronadippi tai joku tämmöinen, tietää, että sä et on, ja silloin sä voit koolata, että hei, että tämä ja keskon pidän kiinni tästä. Mutta yhtä lailla, niin kuin aikaisemmin sanottiin, että on sitä markkinaa silleen hyvä kunnioittaa, että oisko kuitenkin taustalla joku ajatus esimerkiksi siitä, että vaikka Euroopassa Voiko, voiko olla, että se ruokakauppiaiden niin liiketoiminta-näkymä on vähän muuttunut koko sektorina, vaikka että Euroopan talouskasvun on hidastunut vaikka. Tai että tuo inflaatio-odotus on laukannut niin kovaksi, että nähdään, että sit tulee painetta ruokakauppiaiden marginaaleihin vaikka. Ruokakauppia on sit huono esimerkki, koska siellä yleensä ei tapahdu yhtään mitään. <tus> Mutta siis pointtina se, että voisiko siellä kuitenkin olla, että jos niiden kaikkien yhtiöiden kurssit on tullut niin alas, että siellä on joku syy, onko siellä niin oikeasti huoli niistä tulevista kassavirroista tai jostain muusta siinä mielessä. Niin, ja taas. Niin Sähän efektiivisesti nyt sille keskolle sitten sanoisit, että keskolle hyväksytään alhaisempi tuottovaatimus, ja sä saisit sen korkeamman tuoton niistä verrokeista käytännössä. Niin sun pitää pystyä perustelemaan, miksi näin just on. Näin. Ja totta kai sitten sit se on just hankala, että missä sä osaat koolata sen, että se markkina on esimerkiksi väärässä niissä, että ruokakauppiaiden hinnoittelu menee nyt pieleen, että niin ne, ne, ne palautuukin sieltä takaisin sinne kahteen mutta... Ja tässä on tässä niin Verrokkianalyysin suurin ongelmahan on mun mielestä se, että jos sitä niinku orjallisesti toteuttaa, niin mm. sulla pitäisi olla silloin käytännössä niistä kaikista sun verrokeista myös omat arvonmääritykset, koska muutenhan sä ulkoistat sen ajattelun Kyllä. markkinalle. Et, et sulla pitää olla niinku näkemys siellä, jos sulla on vahva näkemys niinku koko sektorista ja niistä yhtiöistä, niin se, se voi toimia loistavasti. Mm. Mutta sitten siinä on se vaara, että sä vaan niinku, oot niinku lastulaineilla. Just näin ehkä, mä, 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 ehkä jossain jos mä oskaltaisin just ulkoistaa sen, koska siellä se ennuste on niin pieni, mä olettaisin näin, mistä mm. me aikaisemmin puhuttiin. Mutta sitten kun mennään vaikka jonnekin SaaS-yhtiöihin vaikka, missä ne ennuste spreadit on ihan valtavia, ja sitten kun se valuaatio kun katsoo, miten se heiluu ihan tuulen mukana. että välillä EV Sales, ne oli hurja, kun Atella oli joku verrokkiryhmägraafi, että siellä oli jossain, oliko joulukuussa tehty raportti, niin siellä oli EV Sales, ylimmät oli 50, ja sitten muutama viikko sen jälkeen ylin oli nämä 30, siellä oli tullut, niin kun tuli tuo mm. alkuvuoden dippi, niin tota, vaan siis pointti, että siellähän se heiluu, se saas yhteyden kertoimet heiluu niin kuin EV 5 ja 15 välillä, niin jos sä sitä seuraat, niin saat just se koko ajan. Ja se on, hmm. ei, ei toki kateeksi saas analyytikoita, se on ihan ultra vaikeaa hommaa, onneksi itse seuraa jotain huomattavasti yksinkertaisempaa. Jotu vain nostaa pörssikursseja noilla, noilla Joo, mutta sulla on yhtiöt maksaa osinkoja ja kaikkea tällaista. se on totta. Mutta se oli verrokkianalyysi. Sitten oikeastaan, sitten mennään, nämä vähän sama asia, mutta on siis on historiallinen absoluuttista kertoa. Jos käydään historiallinen nopeasti läpi, niin historiallinen arvostus on myös semmoinen, mitä on hyvä katsoa. Siis se antaa jotain indikaatiota riippuen yhtiöstä, mutta sanotaan, että jos sitä keskoa on hinnoiteltu 10 vuotta tai 5 vuotta putkeen P20, niin varmaan taas voi lähteä siitä, olisiko se P20 niin kuin käypä arvo nytkin, Eikö niin? Mm. Siis sillä, se, se, on niin kuin, se antaa, se antaa myös jotain. Siis sillä, että ehkä sen ei pidä olla 10 eikä 30. Ja sitten sul niin sit niin sulla, on joku, mistä sä lähdet liikkeelle kuitenkin. Toki tässä on sitten se, että onko vaikka nyt tämä kesko, mitä käytetään näköjään jostain esimerkkinä koko ajan, niin onko kesko sama yhtiö kuin viisi vuotta sitten tai seitsemän kymmenen vuotta. sitten? kymmenen vuotta sitten ei todellakaan, Helanderhan on pistänyt se ihan hurjaa kuntoa, Se oli aikaisemmin semmoinen niin tosi keskinkertainen firma. Helanderhan on painanut ihan kunnonlaatuyhtiön tässä. Siis mm. mm. niin. tämä tämän... on, on se syy, minkä takia sitä pitää niinku ruveta. Jälleen pitäisi löytää ne perustelut, minkä takia sitä niinku, äh, historiallinen antaa lähtökohdan, nyt sitä kannattaa niinku verrata sitä historiallista, ja erityisesti mä niinku taas lukujen kautta, eli tuloskasvun nopeutta ja näkymää, kun mä suhteuttaisin sitä niinku nykyistä hintaa siihen historiaan. Mutta on se, niinku, mulle ainakin se on aina semmoinen mukava tukipiste. On. Et, et tota, sieltä monesti löytyy sitten pohja, varsinkin jos ajattelen nyt tätä meidän niinku nykyistä hinnoittelua, niin ää, Mun mielestä on täysin relevanttia katsoa, minkälaisia hinnoittelukertoimia on niin kuin aiemmin hyväksytty, kyllä. kun tämä ympäristö jälleen muuttuu. Ja sitten se voisi ollakin, että tämä niin kuin viime vuodet olisi ollut se poikkeus, niin. eikä se niin kuin historia ollutkaan niin, niin hölmö juttu. Just näin. Toi on, että sinänsä historia antaa kyllä tukea, mutta sitten me päästään tästä suoraan noihin absoluuttisiin kertoimiin, eli miten niin – mikä on niin se. Totta kai me katsotaan niitäkin. Ja kyllähän me pyrimme hahmottamaan yhtiölle hyväksyttävän arvonmääritystason. Et tietyllä tavalla yhtiön arvonmääritys on yksinkertaisimmillaan itse asiassa sitä, että hyväksyttävä arvostustaso kertaa normalisoitu tulos. Niin. Sehän tämä, niinku, mikä on, mikä on niinku tieteellisessä mallissa vähän DCF on vähän monimutkaisemmaksi, mutta toihan tavallaan on, ja toki sitten kasvuyhtiöillähän se normaali tuloskunto on aika mahdoton määrittää periaatteessa, hyvin hankala niin, tai, määrittää. Tai, tai sitten se niinku määritetään periaatteessa vuosittain uudelleen, kun sä niin. katsot sitä niinku eteenpäin ja se tulos kasvaa. Niin. Et periaatteessa, jos se menisi lineaarisessa linjassa, niin sittenhän se pitäisi niinku mennä sen tota osakekurssin silleen, mutta tietenkään näin ei tapahdu. Et. Mutta apusuhteet kertovat, että näinhän se menee, tätähän me katsotaan ja me yritetään määrittää joku hyväksyttävä haarukka. Se on yleensä myös, vaikka sekään ei ole, se on kuitenkin, vaikka se, sekin toki elää, mutta sen olisi hyvä olla suhteellisen staattinen, niin sä saat jotain kiintopistettä siihen. Mutta siinäkin pitää olla tarkkana, että sä aja itseäsi niin kuin liian tiiviksi. Äänä, miksi, säkin on urheollistamiksi talennomissa ja muissa printan, vaikka talennomissa, mikä on hyväksyttävä arvostossa, mutta onhan se onhan se myös liikkuva maali, koska tuommoisessa kasvuyhtiössä, niin sehän on osittain Pekkertoimen takana taas, että jos se niin. kasvaa riittävän kovaa, niin se hyväksyttä varustus sulla hurjankin kova, jos tuloskasvu vähänkin hidastuu, niin sehän räpsähtää alas sieltä. Joo, ja toi on, toi on niinku niitä tuskasia tuskasia keissejä esimerkiksi. Siinä mielessä, että se oli pitkään siinä niinku samassa rungassa, mikä se niinku rullasi vaan eteenpäin, ja sitten mikä nyt esimerkiksi Helsingin pörssiyhtiöille, kun ne kasvaa tiettyyn koko luokkaan, niin sinne tuleekin vähän erilaisia sijoittajia ja sitten kansainvälistä ruvetaan katsomaan sitä yhtäkkiä hyväksytäänkin kansainväliset kertoimet ja sitten ollaan taas niinku uudessa frameworkissa ja sekin mm. ei ole niinku helppo välttämättä sitä ää, niinku perustella. Mutta toki toi Pekki on siinä mielessä tosi mukava varsinkin, kun sen ajattelee sen pitkän aikavälin kasvun kannalta, mm. että se on suhteellisen stabiili yleensä ja siitä saa aika hyvin kiinni sen, että ää, niin omalla tavallaan, minkälaisen riskin sinä otat siitä tuloskasvusta. Et, tai minkälainen se palkki on siitä todennäköisesti. Just näin. Ja sehän, se hyväksyttävä pekki menee osittain. Sehän nousee, jos se ei eksponentaalista ainakin lineaarisesti, totta ei, koska jos se kompoundaa sitä kasvua, niin kun silloin, <laughs> siis silleen, että jos yhtiö tekee, kasvaa 30 pinnaa ja on P30, se on p jos kasvaa, kasvaa niin kuin P10, kasvaa 10, Pegg yksi, niin se, mm. se, ensimmäinen on suhteellisen paljon arvokkaampi. <laughs> <sä> Joo, se on tietenkin, But, ja, ja, ja sit, erityisesti jos ajattelee sitä niin pidemmällä aikavälillä, niin totta kai se niin kuin joka vuosi, kun sä mm. saat sen ilman, että mitään kertaa, niin sun on seuraavalle vuodelle taas älyttömän hyvä tuotto -ototus. Just näin. <sänt. sänt. sänt>. Mutta kyllähän siis tuo absoluuttista kertoo, että kyllähän ne siis kertoo tosi paljon. Esimerkiksi semmoinen asia, mikä meillä on kokonaan unohdettu, on niinkin yksinkertainen se osinko. Jos sulla on firma, mikä jakaa turvallista, let's say, viiden pinnan niin jos se osakkeen tuottovaatimus on jotain vajaan 10 prosentin korvilla, niin se osinkohan tekee puolet siitä jo periaatteessa. Mm -hmm. Eli sitten tavallaan jos kertoimet on niin kuin jollain järkevällä tasolla ja se tekee jotain inhimillistä tuloskasvua, niin siinähän se niin kuin riittää tavallaan. Ja se näet absoluuttisten kertoimien kautta totta kai. Siis Kyllä, ja, ja sit lisäksi niin onhan nämä kassavirtapohjaiset kertoimet myös, mistä niin kuin tosi vähän me itse asiassa puhutaan noin yleisesti raporteissa, mutta ne on kuitenkin myös tosi oleellisia, että vapaan kassavirran kertoimia ja muuta, mm. mitä, missä sitten mennään niin kuin vielä selkeämmin sinne DCF-maailmaan omalla kyllä. tavallaan, mutta ihan täysin valideja mielestäni. Joo, joo, ehdottomasti. Mulla on hyvä, kun mun sektorilla se kassavirtakonversio on satapinnaa. pinnaa. pankkirito saa kyllä pitää huolen siitä, niin tuota, tarvitsisi sitä miettiä. Mutta joo, miksi Noho noholla, saa paljon enemmän katsoa sitä sitten normitilanteessa. Mutta totta kai niin absoluuttiset kertoimet on, on mukana työkalupakissa, niin kuin sanoin, niin ne on kyllä ihan siinä, siis se on itse asiassa, itse asiassa se on kyllä ihan hiinää ja vaihtaa, siis mäkin mun vastauksen DCF-stä jos pitäisi sillä yhdellä kertoimella itse asiassa, tai yhdellä, yhdellä menetelmällä pelata. Mut. Pysyy ihmeessä siellä DCF-ssä, hyvä, että joku meillä on tieteellistä työtä tekemässä. Mutta nämä on tosiaan, on niin hyvin, totta kai arvomeritysmenetelmiä on myös muita, mutta nämä nyt on ne niin ke keskeisimmät. Ja tässä on ollut tarkoitus vähän avata sitä niiden herkkyyksiä ja miten ne elää. Ja ehkä, ehkä me ennen kaikkea ollaan pyritty tuomaan sitä myöskään, että näistä hyvin harva on staattinen. Sun on niin se, että sä sanot, että tämän yhtiön käypä P on 15 tasan tästä ikuisuuteen staattisesti, niin se on monelta tapaa aika, se on aika naivia jopa monella tapaa itse asiassa, niin. koska silloin se tavallaan oletat että koko maailma pysyy muuttumattomana. Sen ekanakin sen yhtiön riskitaso ei muutu, sen tuloskasvu näkymä ei muutu. Nämä molemmat kuitenkin määrittelee sitä. samaan aikaan se oletat Tuottavaatimus niin kuin, ei muutu. Joo, niin. verrokkiryhmän, verrokkiryhmän arvostus, mikä taso sitten niin voi näitä asio, yhteen ei ei muutu. Niin, niin. Ehkä tässä pitäisi vähän niinku vetää yhteen sille, että tässä on aika pirusti näitä liikkuvia osia ja sijoittaminen ei ole helppoa. Ei. <laughs> ei, Eikä tämä analyysihommakaan ole helppoa, vaikka niinku välillä ei. saattaa siltä näyttää. Ei, ja siis arvomäärityksen tekeminen, niin, just niin kuin sanoin silloin, että ennusteriskit kasvaa, arvomäärityksen tekeminen tässä näin, niin tämä niin on jo ihan levällään tämä pakka, jos se ennusteet on oikealla pallokentällä ja nyt se hajonta niin alkaa muistuttaa niin jo kuitenkin isossa kuvassa. Siis sille. riippuen yhtiöstä, Jossain yhtiössä se se arvomääritys mietitään, tarkkaa se arvomäärityksen tekeminen on. Niin kyllä mä väitän, että jossain keskossa se on suht tarkkaa. Se isoin kysymys on siinä just se sopiva diskonttakorko. Sitten se voi olla varsinkin, kun sitä on venytetty alas. Mutta keskossa se pallokenttä on huomattavasti helpompi jossain kuuteessa, niin ihan äärimmäisen vaikeaa. Niin omalla tavallaan se voisi varmaan miettiä sen alan dynamiikkaa. mitä nopeammin siellä tapahtuu asioita ja muutoksia, niin sitä vaikeampaa sitä tulevaisuutta ennustaa. Just näin. Ruokaa tarvitaan kymmenen <tö> vuoden päästäkin. Just näin, saa nähdä vaan tuleeko se, miten, miten, se meille toimitetaan silloin, mutta ja myykö se meille kauppias, mutta ei vaan keskoon kesko on kyllä, se on kyllä tuossa. Kesko on ollut siinä huono esimerkki, koska kesko on tavallaan ihan epäreilun hyvässä, hyvässä asemassa tässä monessa, kun se on niin ennustettava. Mutta jes, sitten mennään, kun me ollaan sitä arvonmääritystä saatu pyöriteltyä, niin mennään tavoitehinta suositusta. kerrohan ensin, mikä sun mielestä tavoitehinta on? Tämä on hinta on analyytikon paras arvaus siitä, mikä se kurssi voisi olla 12 kuukauden päästä. Just ehkä se on niin kuin, ja mä en tässä niin kuin, mä aina vähän sen miettisin sitä markkinatilannetta, jos on tosi epävarma markkinatilanne, niin kannattaako ehkä edes yrittää sitä niin kuin, 12 kuukauteen omassa ajattelumaailmassaan vai ajatteleeko sitä niin kuin aikat välillä. Jossain sitten taas, missä on niin stabiilimpi tilanne, niin voi miettiä pidemmällä aikavälilläkin ja jos on luottamusta ja näkyvyyttä. Mutta mut siis lähtökohtaisesti se on se 12 kuukautta, mutta mä en, niin fiksaantuisi siihen, niin kuin jotkut tekee sitä, että mm. et, et se on niin 12 kuukautta, koska jos katsoo meidän tavoitehintahistoriaa esimerkiksi, niin tähän niin fiksataan joka kvartteri ainakin, Kyllä. kun tulee tulos. Ei, ei siihen niin kuin, se, on, se, on, mun mielestä hölmöä, että sitten huudellaan, että mikä tässä nyt on taas muuttunut, kun niin tavoitehinta liikkuu jonnekin suuntaan. Mm -hmm. siis aikakin paita muuttuu siinä Aika kärille. muuttuu, siis ennusteet näin, mutta siis kyllähän, ja siis myös niin tärkein, niin yksi viesti, mikä haluttaisiin varmasti tässä saada tarkoitus läpi, mikä kohta tulee varmasti vielä sel selkeämmin, kun päästään suosituksiin, mutta siis se, että kyllähän niin suositus on tärkeämpi kuin tavoitehinta. Niin kuin sanoit, tavoitehinta on paras arvaus, missä se kurssi voisi olla vuoden päästä, mutta kyllähän pointti on, että se suositus on se, mikä kertoo sen sun luottamuksen siihen keissiin käytännössä. Pärkää käydään kohta se tarkemmin, että suositus on huomattavasti tärkeämpi asia kuin sen tavoitehinta kuitenkin. Joo, ja, ja siis meillä ja ehkä niinku yleisesti ajatusmaailmallisesti haluaisin, että siihen laittaisi jokainen niinku semmoisen hinnoittelun välin siihen tavoitehinnan ympärille ja, ja niinku omalla tavallaan ottaisi siihen merkittävän riskimarginaalin joissain keississä, missä se niinku riski on tosi suuri. Meillä on siellä niinku riskikategoria myös siinä suosituksen yhteydessä. Niin laittaisi siihen tavoitehinnan ympärille niinku myös tosi ison niinku haarukan ja sitten toisaalta niissä, missä on pieni riski, niin olisi niinku pienempi haarukka, mutta aina se olisi niinku ettei jumitu siihen niin kuin lukuun, joka siellä on jonkun desimaalin tarkkuudella. Just Toi Tavallaan tästähän tulee jonkin verran haastoa, että miksi se on 12 kuukautta, se tavoitehinta. Tämähän on tämä ikuisuuskysymys. Tota, no, siis 12 kuukautta, kyllähän me tätä pallotellaan, siis sunkikkaa hyvin, hyvin säännöllisesti ja muiden kanssa täällä, että miksi, se on se, mutta 12 kuukaudessa, jos mietitään, niin siinä kerkii yhtiössä tapahtuu aika paljon. Se kerkii raportoida neljä kvartaalia kuitenkin. Se kerkii antaa seuraavan vuoden ohjeistuksen. Se kerkii, niin kuin, jos on joku kolmen vuoden strategian kausi, niin kerkii siinäkin mennä eteenpäin ja näin. Et siinä bisneksessä kuitenkin vuoden aikana tapahtuu paljon. Siinä ei ole kahta sanaa. toisaalta se on myös semmoinen periodi, että tarkkuus on aika hyvä 12 kuukaudella keskimäärin. Sä pystyt, sulla on aika hyvä näkyvyys niin kuin vuodeksi eteenpäin aina, eikö niin? Mm, jos mietitään, mm, että vaikka annettaisiin viiden vuoden tavoitteihin, tai kuin ääriesimerkkinä, siinä niin kerkii strategiakaudet vaihtuu ja johto vaihtuu viiden vuoden päähän näkyvyys. Itse on nyt vuodessa 2017 tavallaan. Se 2017 annettu tavoitteihin taas nyt niin kuin validi. Tässä on välissä tapahtunut niin paljon, että se ei toimi. Yhtä lailla, jos kolme kuukautta. Ei siinä bisneksessä tapahtuu mitään siinä kolmessa kuukaudessa oikeastaan. Ja siis oikeesti ne viiden vuoden päähän niin asetut tavoitehinnit, jotka tuntuu olevan jossain arkissa niin nyt suosittuja, niin mun se on vaan hylmö. Jos oikeasti sä pystyt sen pystyt sinne niin näkemään tarkasti ja muuta, niin sä voit ajatella sen sijoittajana joka tapauksessa sinne sen keissin. Sä voit katsoa sitä niin tuloskehitystä ja arvioida sen ja miettiä sitä niin hyväksyttävää arvostusta, se on siellä ja sä voit niin itse rakentaa sen. 12 mm. kuukautta on niin kuin se ei ole todellakaan täydellinen, mutta en ole ainakaan vielä keksinyt niin semmoista järkevää metodia mihinkään muuhun päästä, ja se on alan standardi. Niin, ja siis, eikä siis jos, jos löytyisi parempi, niin mä olisin niinku valmis poikkeamaan niinku alan standardit saman tien, mutta kyllähän kun ei ole niin vaan, joskus mietitty, pitäisikö se olla 18 tai 24 kuukautta tai joku muu, jos sit ottaisiin aikaikkunan niin kuin kokonaan pois. Mun mielestä se on tosi harhaanjohtavaa taas, jos se ei olisi aikaikkunaa ollenkaan. Tavallaan sit se olisi semmoinen niin tosi liikkuva maali sen jälkeen. Se olisi sijoittajille mun mielestä, aika, että millä aikataululla. Sun pitää kuitenkin joku aikataulu antaa, millä sä odotat sen, sen niin. sinne pallokentälle menevän käytännössä. Ja ollaan mekin puhuttu siitä, että olisi... Niin kuin keskipitkän aikavälin tavoite, niin kuin siis tyyliin 3-5 vuotta sitten niin kuin se saisi semmoisen pidemmän siihen lisäksi, mutta sitten se pirun sekaavaa. Sitten se, voi kommunikoit kahta sen, eri niinku... siinä. Niin sit Joo, se alka... ja, ja sitten se veivaat niitä niin kuin mahdollisesti sitä toista alas sieltä, niin kuin tosi rajusti, Joo, ja, ja sitten sitä taas... Niin kuin... Toinen pysyy paikallaan, niin se, se, on, se on tosi vaikeaa. Mutta siis ehkä eh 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 se suurin, mitä tässä... Niin kuin, niin... Se on vain yksi luku, joka on perusteltu arvio, mutta siihen niin kuin sijoituspäätöksessä tekee, niin silloin sijoittajat on laiskotellut aika pahasti. Kyllä. Tota, niin Onko tavoitehinta sama kuin käypäarvo sun mielestä? Ää, on ja ei. Siis on poikkeustilanteita, milloin se ei ole. Niin kuin jossain keississä sulla voi olla hyvinkin semmoinen näkemys, että se käypä arvo on jossain muualla ja sä oot rakentanut semmoisen polun siihen, että miten se voisi mennä ja jos sillä polulla pysytään, niin sitten se voi olla vaikka sillä kolmen vuoden päästä se käypä arvo. Mm. Nyt sanotaan, että sulla on käänneyhtiö, joka on tällä hetkellä kuralla, mutta sä näet sen käyvän arvon, jos asia-asioita tapahtuu, niin huomattavan paljon korkeammalla, mutta ne asiat vaatii enemmän kuin ja, sen vuoden. Ja sä luotat niihin enemmän tavallaan kuin markkina luottaa siinä vaiheessa. Ja sä et pidä realistisena, että se ampuu sinne vuoden tähtää kun yhtiö vielä tavallaan pystynyt todistamaan sitä täysimääräisesti. Niin, ja, ja, toisaalta jos sitten niin kun sä ampus sinne, niin kun Kolmen vuoden tarkettiin, ilman että niitä asioita on varsinaisesti vielä tapahtuu. Niin mm. sä kantaisit hirveitä riskiä, että niitä ei tapahdu. Eli sen pitää niin kuin mennä sitä polkua pitkin mm. ja todistaa, ja. Että, että se niin kuin on se käypä arvo siellä. Mutta joo, tällä tavalla mä niin kuin joissain keissä mietin. Että normaalissa markkinatilanteessa, ää, ilman mitään poikkeamia, niin se on ainakin aika lähellä mielessä. Kyllä. Koska Kuitenkin iso osa yhtiöistä tradeaa keskimäärin suunnilleen käyvässä arvossaan. Pörssi on kuitenkin keskimäärin aika tehokas. Joo, sulla on aina pelottomat ja muut siellä, mitkä menee, niin kuin, menee, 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 ihan miten sattuu ja tulee hölmöilyjä. Siinä on ole kahta sanaa pörssi aina, aina jossain on yliarvostettu ja jossain oli arvostettu, mutta isossa kuvassa niin kyllä ne suunnilleen oikealla pallokentillä. Ja just sen takia tavallaan mun mielestä se on myös, että pääosin tavoitehinnat heijastelee kohtuullisen hyvin, hyvin sitä käypää arvoa. Miinus sitten nämä tietyt Tiety, tietyt keissit, missä tavallaan, ja miksi tätä voitaisiin dcf kautta lähestyä, meillä oli Koposen Kopose oli taas tässä SRV oikeinkin hyvä, että kurssi oli on 50 senttiä, ja meidän DCF on ilmeisesti oli 80 senttiä, ja Ollilu oli vaan siinä printissä, että DCF on 80 senttiä, mutta tämä on oletukset, että yhtiö tekee viiden pinnan epittiä. meillä on niinku, tavallaan ajatus, että se voisi pitkällä aikavälillä tehdä, mutta tällä hetkellä niinku, niin näytöt siitä on vielä aika, aika niinku, kaukaiset, ja että se niinku, siihen voi nojata, mutta se antaa sen, että jos jos hmm. se pääsi siihen viien ja piti sen käypä arvoiston verran siinä mielessä. Et niin esimerkkinä vaan siis, että mitä sitä voi ajatella myös. Ja sinänsä onko, onko, olet, onko järkevä olettaa, että pitkällä aikavälillä yhtiö voisi sellaista kannattavuutta tehdä? No on se niinku toimialan keskiarvojen mukaista suunnilleen ja näin, että pitäisi sen olla mahdollista. Niin. Ehkä tässä on niin kuin, Taas jos miettii sen sijoittajan näkökulmasta tai analytikon näkökulmasta, niin kyllähän sun aina pitää kuitenkin perustella, että miksi se nousee sinne tavoitehintaan tai laskee sinne tavoitehintaan. Mm -hmm. Mikä on se trikkeri? Ja omalla tavallaan se tarkoittaa sitä, että, että, markkina hyväksyy nyt tällä hetkellä tämän hinnan ja sitten tapahtuu jotain, mitä me oletamme ja sitten me mennään niin kuin siihen tavoitehintaan. Just näin. Eli aina pitäisi olla niinku se polku myös kyllä. ajateltuna siinä. Ja sehän ei tietenkään aina mene niinku sen polun mukaisesti. Ei. Ei, ja siis kyllä mulla on esimerkkinä siis vaikka toi, toi koronassa siis Sampo, erikoistilanteita, mutta siis mulla oli koronassa Sammon silloin mä käänsin, silloin, käänsin silloin, tota, silloin, silloin, joskus menin osta, osta otin lisää näkemystä yhtiössä, niin mä leikkasin mun tavoitehinnan jonnekin. Jos mä et väärin muista, se oli 30 euroa tyyli, kurssi oli jotain 23 vaikka sitten. Mähän totesin siinä, että tämä on poikkeuksellisesti meidän tavoitehintaan alle osien summan, koska markkina on niin romahtanut ja mä en usko, että markkina elpyy vuodessa kiinni siihen osien summaan vielä. Vaikka mm. like monosien osien summakin laski, kun verrokkiryhmä tuli alas ja muuta ja näin, ja otin kaiken maailman niin varovaisuuskertoimia sinne sisään, niin silti se oli, niin kuin, se oli selvästi alle se, mutta se oli mun mielestä ei ollut vaan niin kuin perusteltua sanoa, että Sampo tästä nousee 80 prosenttia seuraavan vuoden aikana. En, en ole odottanut, että niin tapahtuu, niin taisi lopulta suunnilleen käydä, mutta, tota, mutta, mutta pointtina se, että siinä oli esimerkki se, että hetkellisesti... niin. Se, se, oli alle käyvän, käyvän arvon silti. Mutta mä otin silti, niin kun, ja miksi, miksi, leikkasin silloin siihen 30, niin mun, tai tai 30, niin mun mielestä oli osu naivia olettaa, että tästä koronasta sammon osakin ampuu, kun korkki ylös ja rekoveraa sinne suoraan sinne tavallaan. Mä o, kuitenkin tottunut siihen, että pörssi menee, his, pörssi menee tota, hissillä alas, ja tulee portaita ylös. Nyt tällä koronassa kävi toki, että mentiin hissillä molempiin suuntiin. <laughs> <laughs> Mutta niin mut vaan niin esimerkkejä on toi. Mutta se ei sitten... Tota, teema, miksi leikkaamme tavoitehintaa. Tässä tota, tä, tästä on niin kuin mistä mun kaikkein eniten meille tulee kritiikkiä tavoitehintojen niin kuin veivaamisesta. Tämä on, taas se, mistä, mistä, me eniten sitä saadaan. Osa on ihan ansaittua. Ja sitten osa on ehkä, osaan yritetään ehkä tuoda vähän nyt taustaa tässä, että mistä se johtuu. Niin mun mielestä nyt pitää erottaa kaksi asiaa. Ennusten muutokset ja valuaationäkemys. Jos sun ennusteet muuttuu, niin sun tavoitehinnan totta kai pitää muuttua. Ei siinä ole kahta sanaa, eikö niin? Ihan yksinkertaisimmillaan, jos yhtiöltä tulee vaikka, vaikka niin kuin tulosvaroitusta, niin totta kai sun tavoitehinta elää. Jos ennusteet laskee kymmenen pinnaa, niin varmaan proksina voi ajatella, että tavoitehinnankin pitäisi karkeasti laskea kymmenen pinnaa. Niin, siis lähtökohtaisesti se valuaatio kertoimilla pysyy neutraalina silloin, jos esimerkiksi nyt tällä hetkellä tämän vuoden ennustajat laskisivat 10 prosenttia, niin se tavoitehinta tulisi alle, alas 10 prosenttia. Kun meillä on se 12 kuukauden tarketti, niin silloin tämä on niin kuin harvinaisen loogista, että se menisi näin. Toki ensi vuoden ennusteetkin pitäisi varmaan mm. siinä samalla tarkastella, mutta niin kuin yksinkertaistetaan nyt hieman. Mm. sitten se DCF ei välttämättä tule niin paljon alas, mutta sitten taas no, 12 kuukautta. Ja, jälleen niin kerran, ja, niin... ja se DCFkin voi tulla myös alas. Jos se niin viimeinen siis prosessi tulee, ei mutta se ei, ei välttämättä kunnasta. tule niin paljon. Niin se ei vält siitä, niin. siitä pelkästään. Kyllä. Mutta tota, ja onko kyseessä ohimenevä asia, onko kestävämpi Just ongelma, tämä. tuleeko ne pitkäaikaväliennusteet sieltä myös alas. Ja yleensä niin kuin ehkä, tässä, ehkä vähän toivoisi niin kuin armoa tässä niin kuin viimeisen parin vuoden aikana, kun ajattelee, miten tämä koko markkina on ollut mylleryksessä koko talous on ollut mylleryksessä ja miten vaikeaa tämä on kokonaisuudessa ollut ennustaa, niin siihen, että... Aika loogista on mun mielestä, että ennusteet heiluu ihan merkittävästi, koska sitä uutta normaalia ei vielä ole mm -hmm. ja sitä arvioidaan koko ajan uudelleen ja sitten sitä toimintaympäristötkin on muuttunut niin kuin todella voimakkaasti siitä, että kuka ei tarvinnut yhtään mitään, sitten kaikesta on pulaa ja mm -hmm. milloin tämä niin kuin normalisoituu, niin en mä niin kuin Tämä on helppoa, jos sä jos oot itse osannut sijoittajana ennustaa nämä kaikki asiat, niin tämä se, se, raha valuu sua kohti, että ei mm, just näin. Mutta siis tämä ennustemuutosasia, tämä on varmaan niin kuin, sinänsä selkeämmän luo, että tämä ymmärtää sijoittajat, ja tätä me käsiteltiin aikaisemmin tosiaan siitä, että liikkuuko ennusteet kurssien mukana, niin ei, mutta on hyvä myös muistaa, että ne kurssit saattaa myös kertoa jostain, että siellä voi olla tapahtunut muutoksia ihan niin kuin, niin kuin Miksi, niin vaikka talouskasvuodotuksissa tai vaikka nyt tämä inflaatio, mikä on lähtenyt laukalle, totta hitossa tällä on vaikutusta eri yhtiöihin, joihinkin oikeinkin brutaalisti, joihinkin, ei sitten juuri ollenkaan, mutta onko niinku vaikka, on, onko, liittyykö niinku joidenkin yhtiöiden, onko joidenkin yhtiöiden kassavirrat muuttunut epävarmemmaksi? tämän myötä. Totta kai on muuttunut. On hyvin epäselvä, joku huono arvokitekosti oleva yhtiö, miten se pystyy rullaamaan niitä eteenpäin. Et. Niin, ja jälleen nyt tässä tilanteessa varmaan pystyykin. Siinä vaiheessa, kun kysyntä heikkenee jossain vaiheessa tulevaisuudessa, niin. mitä sitten tehdään? Niin, no sitten sit näyttää <laughs> vähän huonommalta. <laughs> Mutta Mut tosiaan, niin, sitten jos mennään siihen valuaation näkemykseen siihen, ja tämä on tavallaan, tämä, on, uskon, että tämä on se kritiikin juurisyy, syy, eli me muutamme sitä valuaationäkemystä, että jos ennusteet ei muutukaan, mutta se meidän valuaationäkemys muuttuu. Tämä on niin se meidän liikkuva maali, ja tästä tulee sitten, että tästä tulee nousumarkkinas vähemmän, koska se, yleensä se tavoitehinnan nostaminen on kivempi juttu kuin tavoitehinnan laskeminen, mutta välillä tulee silloinkin myös, että, että nostellaan hyväksyttäviä arvostustasoja tai toisin sanoen muutetaan diskonttakorkoa käytännössä. Mm. sekin on niin yksi tai sitä, että muutellaan tuottovaatimusta. Mutta siis, niin, mitäs me, tähän, mitäs me tähän sanotaan? Tai uskotko sä, että tämä on se kritiikin ydin? Uskotko että se on niin kuin tämä? Kyllä mä uskon, että se on se kritiikin ydin, ja toi on se niin kuin, haastavin omalla tavallaan. Mutta siis oikeastaan se viesti, mitä mä haluaisin sanoa, niin mä oon sanonut jo pari kertaa, mutta osakkeet eivät elä tyhjiössä. Mm -hmm. ja, ja, näin se vaan menee, että, että, omalla tavallaan, jos me ajatellaan ihan niin kuin fundamentaalisesti, mitä me yritetään tässä miettiä, kun me tehdään osake, suosituksia ja osakkeen sijoittamista yleisesti, niin mihin ne rahavirrat menevät seuraavaksi. Mm -hmm. ja se loppujen lopuksi määrittää sen, että mitä niistä osakkeista vaaditaan, mitä niistä maksetaan ja, ja miten ne arvostustasot kehittyvät. Mm -hmm. Tällä hetkellä on suhteellisen hankala itse asiassa niin kuin määrittää sitä, että mikä on seuraava niin kuin tuottovaatimus 12 kuukauden päästä. Kyllä. on tota, melko varma, että se on noussut. Mm -hmm. Oletan, että se on noussut pysyvästi, jos ajatellaan viimeisiä pari vuotta verrattuna. Tämä on pysyvästi taas väärä sana, koska niin kuin en mä tiedä mikä se viiden vuoden päästä taas on. Mutta, mutta tarkoitan sitä, että todennäköisesti arvostustasot eivät nouse huippuihin takaisin tästä niin kuin korkki. Ellei sitten tule täyskäännöstä Fediltä. Mm -hmm. äh, mutta miten paljon ne nousee? Kerro mm -hmm. sinä, Sauli. Niin, siis tätähän tässä itse kukin, kukin ar arpoo tällä hetkellä ja miten se sitten, kuinka paljon se vaikuttaa sitten tuota, vaikuttaa, no sillä, silloin, silloin suora vaikutus hinnoitteluun, totta kai ehkä me jätetään tuo korkoarvoilu Oma, omaan podinsa, mutta siis tämä on ehkä siis just se, että se on hyvin sanottu tuo, että ne valuaationäkemykset ei ole tyhjiössä ja siis se, että kun korot on tehnyt tuommoisen hyvin dramaattisen liikkeen, niin se on ihan selvää, että ne terminaalikassavirtojen, niin kymmenen niin plus vuoden päässä olevien kassavirtojen arvo on laskenut, niin kuin ei siinä ole kahta sanaa, ja sijoittajat on hinnoitellut ne uusilla kertoimilla mm. siinä mielessä, ei siinä ole, niin kuin, ei siinä ole kahta, kahta sanaa mun mielestä, ja siis joo, se voi näyttää, se voi näyttää höl, hölmöltä, ja varmasti monissa keisseissä, tässä ei ole tarkoitus yrittää niin yrittää nyt, yrittää nyt niin kuin kääntää, että joka ikinen Tavoitehinnan lasku on perusteltu ja oikein höpö höpö. Siellä tulee myös paljon virheitä, ei kahta sanaa. Välillä ollaan jossain yhtiössä jälkeenpäin helppo katsoa, että me oltiin venytetty tarkareita liikaa kurssin mukana esimerkiksi, ja sitten osa voi olla sitä ihan siivousta siitä yksinkertaisesti, eikö niin? Ei siinä näitä virheitä, virheitä sattunut. ja markkina. Kyllä, me ja markkina, me ja me markkinan mukana ehkä ennen kaikkea. Ehkä kauheasti, Mä muistan, tai siis ainakin niin kuin omissa caseissa, niin kyllä mä niin kuin olen viime vuoden varmaan huudellut aika paljon sitä, että nämä on todella korkeana arvostusosat, että nämä on tosi haastavat ja optimo, niin kuin sekä odotukset että arvostukset on korkealla ja siinä on vipuvaikutus, jossa tulee. Ja Tämä on nyt tarkoitus vaan siitä, että ei ole ollut täysin unessa kinnunen siinä, että, että tämä nyt on niin kuin uusi kestävä taso, mutta sitten se, että onko pystytty ennakoimaan, niin Siinä on selvästi tehty virheitä ja siitä kritiikkiä pitää ehdottomasti kantaa joo, joo. ja se on perusteltua, mutta sitten se, että kun ehkä nyt jotkut puhuu jälkeenpäin, että tämä oli tosi helposti nähtävissä ja kaikki mahdollinen ja tästä puhuttiin jo tuolla, mm -hmm. okei, okay. mehän nähtiin korkojen nousua jo silloin, onko se nyt vuosi takaperin suunnilleen, oli ensimmäistä kertaa, kun nämä dippasi niin sanotusti, ja silloin puhuttiin, että nyt tämä korkosykli kääntyy, no ei kääntynyt vielä varsinaisesti, no nyt se on sitten tullut täältä uudelleen. Pointti lähinnä se, että ei näitä ole niinku helppo ennustaa ei. etukäteen, jälkeenpäin on tosi helppoa aina sanoa. Ja ehkä semmoinen muistutus yleisesti meidän tutkimustasolla se, että aikaisemmin kerrottu se, mutta siis meillähän... Ää, Meillähän siis analyytikot itse kuitenkin asettaa ne tuottovaatimuksensa. Joo, ja minä kritisoin äsken vain itse. Joo, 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 ja se riskitön korkohan on vain yksi komponentti siellä. Totta kai siis silloin, me, me aikanaan silloin reilu vuosi sitten, millo, milloin se, vai sulla, onkohan sitä? Se on ollut silloin koronavuonna. Se on koronavuonna, olisiko, olisiko se ollut kaksi vuotta? Mutta kuitenkin silloin, silloin edes kerran, kun las, laskettiin sitä riskitöntä korkoa, se oli silloin, silloin perusteltua. Mutta silloinkin pointti ei ole siis se, että, että kun se muutos tehdään, niin läpi linjan kaikista yhtiöistä lähtee tavoitehinnoista tietty määrä pois. Jossain yhtiöissä se korkomuutos oli jo tehty silloin käytännössä, se oli painettu hyvin alas ja vastaavasti. Joissain yhtiöissä sillä ei ole mitään merkitystä käytännössä. Jossain mm. niin kuin, vaikka nyt jonkun Next Games arvon määritykseen, niin sillä riskittämällä korolla on käytännössä, kun se tuottovaatimus on korkea jo valmiiksi, tai jossain tämmöisessä erittäin vahvassa käännekeississä, niin ei se oleellisesti muuta, mutta sitten jossain, ja jossain taas näissä, missä se tuottovaatimus on matala, niin niitä voi adjustoida niin kuin analytikkoja aikaisemmin kuitenkin. me kuitenkin niin. katsotaan sitä kokonaistuottovaatimusta, mehän ei katsota niitä alla olevia parametreja sinänsä. Mutta se on vain niin muistutuksena tavallaan, että kun meiltä on jonkin verran kyselty, että tuutteko korjaamaan sitä, korjaamaan sitä riskitöntä korkoa, niin me totta kai me tarkastellaan asiaa koko ajan, mutta me ei myös... Se ei ole sellainen asia, mitä me halutaan koko ajan olla sähläämässä. Me ollaan muutaman kerran sitä meidän kymmenen vuoden aikana tehty, ja mä en halua sitä seuraavankaan kymmenen vuoden aikana nyt ihan hirveän montaa kertaa enempää korkea. Mä en todellakaan halua niin kuin olla vuosittain räpläämässä sitä johonkin suuntaan käytännössä, niin? siis, Kun, kun muistetaan kuitenkin, että miten pitkään meillä oli ollut niin ne, omalla tavallaan nollakorkoympäristö, milloin me mentiin siihen kahteen prosenttiin siellä, ja siinä vielä hyvä, kun sanoit äsken kertaan vielä, mitään dramaattisia muutoksia tavoitehinnoissa ei tapahtunut tämän takia. Niin se ja Muutokset on aina kuitenkin... Tapahtuu pikkuhiljaa, niin kuin pitkäs, pitkäs juoksus on tapahtunut. Siis silleen. Joo ja... oli sen, markkinat oli sen Elisan 5 prosentin tuottovuote, kun Vadever hyväksynyt jo aiemmin. Se ei meidän... Me tullaan kuitenkin, me ollaan tässä jälkijunassa kuitenkin. Me, me halutaankin, me ei haluta olla se, että kuka on se. Me ei haluta alistaa meidän tutkimusta, koko tutkimusta meidän korkonäkemykselle. Koska mm. me ollaan paljon parempia siinä yhtiöanalyysissä, kuin arvaamaan sitä lopullista korkonäkemystä. Niin meillä ei varsinaisesti ole korkonäkemystä. <laughs> ei, niin se, ei. Se on tässä tärkeä huomioida, että jos tällainen muutos tehdään, että sitä nostetaan, niin mä veikkaan, että me ollaan oltu jo pidemmän aikaa siellä niin kuin niillä tasoilla ja se näyttää kestävältä se taso. Just Me halutaan olla varmoja siitä, koska me ei haluta olla sählämäs edes takas sitä. Niin, ja se, se aiheuttaa niin kuin enemmänkin vaan taas okay. semmoista turhaa epävarmuutta niinku erityisesti tuntuu sijoittajissa va mutta ta, mutta tämä ei myöskään mä koron, edelleen palaan siihen että tämä ei myöskään tarkoita sitä että meidän tutkimus on jotenkin tämmöitä täysin väärästä ei jotain meillä analyytikot itse asettaa ne tuottovaatimuksessa kuitenkin niinku sano aikaisemmin annettiin aika selkeästi ymmärtää, niin se tuottovaatimus on niin kuin se se, se, on, se ei ole staattinen asia ja se, se niin kuin sen määrittäminen niin kuin prosentin tarkkuudella eksaktisti oikein on toiveunta. Että se on siinä mielessä jolloin tavallaan niin se, se, riskittömän koron muutos, mitä se teoriassa voisi olla, se olisi prosentin tyyliin nousu käytännössä. Edes niin. teoriassa, eli tavallaan. Niin. Me ei nyt ei tehdä kuitenkaan niin orjallista tästä, että meidän DCF olisi meidän tavoitehinta ei. tai muuta vastaavaa. Että siinä on niin kuin monia tekijöitä, jotka siihen vaikuttaa. Ja sitten ollaan joko oikeassa tai väärässä, mutta tämä asia siihen ei vaikuta. Ei niin. Sitten tota, seuraako tavoitehinnat kursseja? Kyllä, niillä on tapana seurata aika paljonkin. Kuten sanottu, niin markkina on yleensä aika fiksu. Se yleensä osaa arvioida niin kuin käyvän arvon mu muutoksia tai sitä kannattaa niin kuin sitä informaatiota arvoa sieltä ottaa. Ää, jos sulla on tosi vahvasti markkinasta poikkeava näkemys, mikä on perusteltua tietenkin välillä, niin siinä pitää olla selkeät trikkerit, että mitä siinä tapahtuu, miksi se ajatus markkinoilla tulee muuttumaan. Ja ne on yleensä niin meillä vielä sitten yhtiökohtaisia ajureita, joita mm. näitä haetaan. Eli meillä ei ole tietääkseni ainakaan ollut niin yhtään semmoista näkemystä, että me pistetään vaikka vahva selli ja sanotaan, että tuottovaatimus tulee markkinoilla nousemaan korkojen nousun takia. Eli nämä on erilaisia trikkereitä Ja kuten sanottu, niin markkina on aika monesti oikeansuuntaisesti hinnoitellut mm. niitä. Että tämä on enemmän kuitenkin sitä, äh, niin painotuspeliä, sanotaanko näin. Mm. Niin ja mun mielestä on siis ihan selvää, että kyllähän siis sitä tapahtuu siis kurssit, siis kyllä on tapahtuu paljon, Jos naiviä väittää, että sanoisit että kursse, kurssit, että tavoitehinnat ei ikinä, ikinä seuraa kursseja. Sitten oli toi foorumilla tämä, yhä Musa Soi, ihan hauska ehdotuksia, että analytiikka pitäisi ottaa osakekurssit veke, ja niin kuin mm. tämä sun tyhjy esimerkki. Niin siis, jos se olisi niin kuin mahdollista jotenkin toteuttaa, jos jollain on semmoinen innovaatio, millä sen pystyy toteuttamaan, niin kertokaa, koska mä oon kyllä kiinnostunut siitä, koska mä ainakin uskon, että mun oma analyysin laatu itse asiassa paranisi sillä, koska se kurssi aiheuttaa sulle tiettyä häiriötä, että se paljastettaisiin vasta niin kuin aina seuraavana päivänä sulle käytännössä. Niin, Siin, siinä on me... ihan, siinä on ihan, siis siinä on totuuden siemen siinä ehdotuksessa. Joo, joo. Niin kun... Ja toi, toi on niin kuin, aina kun tulee uusi yhtiö niin tota tyhjiö mm. niin miettiä että ei ei, ole niin kuin sitä, äh, ei tule mm. sitä ankkurointua siihen kurssiin, mikä on niin kuin oikeasti kyllä haaste. Se on tosi vaikeaa. mutta Mut tässä niin kuin, ehkä meillä samalla kun me keskustellaan tästä, niin pitää muistaa, että miten me, niin kuin meidän suosituksia ja tavoitehintoja yleensä, niin kuin, nehän on linkissä yes. aina siinä, niin ää, oleellisempaa on se suositus ja se tavoitehinta on jossain määrin aina niin kuin, sidonnainen siihen näkemykseen. Kyllä. Ja, ja tämä on niin kuin, yksi syy, minkä takia se hyvinkin voi seurata myös silloin, kun sillä välttämättä olisi niin kuin fundamentaalista syytä. Että jos sä annat sinne niin kuin tosi ison käpiin, niin sitten sun pitää mennä pai, tai, tai sell. Mm -hmm. niin kuin, Siis osto tai myy suositukselle meidän niin kuin periaatteiden mukaisesti, ja sulla pitää olla silloin vahva luottamus siihen keissiin. Mm -hmm. Ja jos sulla ei ole vahvaa luottamusta mikä, niin kuin siitä, että markkina on väärässä ja minä oikeassa, mm -hmm. mikä on aina kuitenkin niin kuin rohkea statement, niin silloin sun ei kannata mennä sinne. Ei niin. Mutta siis kyllähän tavallaan, Siis kuitenkin hyvissä keisseissä, niissä missä se homma toimii, niin se menee karkeasti niin, että sulla on se näkemys, se, sulla on se vaikka nyt tästä lisäsuositus, sulla on tavoitehinta vaikka 10 euroa, osake on 9 euroa, ja sitten ne, niin kuin se, sulla on tietyt syyt, että kun tämä tuloskasvu tässä pikkuhiljaa realisoituu, niin se sieltä se kurssi liikkuu sinne ylöspäin, ja sitten se seurailee siinä, että niin se kurssi tavallaan, kun katsot kurssikäyrää, niin se tikkaa sille tasaisesti niin kuin hiljalleen ylöspäin, ja sitten se sun suositus aina siellä tulee vähän niin kuin hissillä sitten niin mielellään pikkusen etupeltoon. Niin miksi mä voisin omista keisseistä, niin joku oma säästöpankki näyttää aika pitkälti täältä. Me ollaan pääosin siinä, niin ollaan oltu positiivisia, se kurssi on niin sitä pikkuhiljaa tikannut ylös, ja meidän tavoitehinta on koko itse asiassa, siinä on mennyt näitä nätisti, että tavoitehinta itse asiassa koko edellä, niin kuin sen kuuluisi olla, ja sitten jossain vaiheessa se kurssi saavuttaa tavoitehinnan, ja sitten jossain vaiheessa meidän tavoitehinta taas vähän adjustoituu ylöspäin. Mm. Sen myötä, kun se yhtiö tekee tulosta, sen arvo kasvaa, kun se alla oleva tulos massa on koko ajan isompi, ja yhtiö tekee oikeita juttuja. Siis toihan on niinku käytännössä se ideaalitilanne, missä niin. mennään niinku omalla tavallaan asteittain kohti mm. oikeaa ja se käypäarvo kehittyy siinä niinku oikeaan suuntaan. Ja silloinhan se pitääkin mennä just noin. Kyllä. Ja kun sä oot siinä etupellossa, niin sä oot oikeassa. Kyllä. Ää, mi, ja niin mä antaisin samalla vähän, niin jos sä menet vähennäsuosituksella tai myysuosituksella niin omalla tavallaan alaspäin tuota rekeä, niin sehän on taas niinku täysin oikein koko Kyllä. ajan. Et, et siihen tässä omalla tavallaan pyritään. Saisi ehkä isommat otsikot, jos sulla olisi joku 50 pinnan downside ja sä huutaisi, että maailma loppuu. Mutta todennäköisesti se menee kuitenkin asteittain, kun se ymmärrys kasvaa, että sä joo, joo. olet ollut oikeassa siinä ja kurssi seuraa sitä tavoitehintaa. Milloin taas pitääkin antaa runtua on se, että ollaan väärässä. Ollaan vaikka vähennä suosituksella, koko ajan kurssi menee ylös ja perässä reivaat sitä. Mm. Et, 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 niinku, silloinhan sä on ollut väärässä. Totta mm. kai silloinkin kannattaa katsoa sitä isoa kuvaa ehkä jossain vaiheessa. Se voi olla, että se markkina vetää yli ja sitten taas näyttää vähän, mm. vähän fiksummalta, mutta tietenkin se, että silloin kääntyy sillä huipulla siihen niin posiksi, niin silloin se on niin kuin mennyt täysin pieleen. Mm. Ja tossakin on aina, aina, sitten se kaksi puolta, mitkä mun mielestä tavallaan silloin jonkin verran, no vääräsoleminen on vääräsolemista, sitä se ei muus, niin sanotusti muussa muutu, vaikka voissa paistaisi, mutta jos tuleeko se sun ennuste, tuleeko se sun näkemysvirhe ennusteista vai sieltä arvonmäärityksen puolelta. Eli tietyllä tavalla, niin kun jos sun ennusteet pysyy ennallaan, mutta markkina hyväksyy yhtiölle kaksinkertaiset kertoimet, niin sehän on, josat silti ollut väärässä siinä, kun se kurssi on tuplannut, mutta se on jossain määrin mun mielestä kuitenkin se on tavallaan eri asia kuin se, että kertoimet on ennalla ja ennusteet on tuplaantunut, jolloin sä oot vaan ennustanut ihan päin h käytännössä. Mm. Et se, että se markkina on tuplannut sen valuaation, no sitten tavallaan voi sanoa, että jury is out there katsomassa, että oliko se lopulta oikein. Niin kuin nyt jossain koneessa nyt vaikka meillä tapahtui, siis silleen, joo me, me, me oltiin ihan liian aikaisin vähennä, tai ei ole mikään, että mä yritän että me oltaisiin täysin oikein. Se ei kyllä tai siis selvyyden vuoksi kone kääntyy mun papereissa meillä Negatiivis, mutta pointti oli se, että me mentiin joskus, vaikka 45 euroa ehkä jossain siellä niin kuin negatiiviseksi. Sitten se kurssi rallatteli sieltä sinne jonnekin 70, ehkä kolmeen. Kävi tosi, tosi korkealle. Me oltiin siinä niin ihan sellaiset. että tämä on ihan nyt, tämä on niin meidän mielestä se oli kuplahintainen. Ja nythän se on palautunut sinne jonnekin ehkä viiteen viiteen työlukuna. Mm. Siis että pointtina, pointtina myös se, että, että, niin kuin, että, että tavalla, tavalla, ja siinä mielessä, että, että meidän, meidän ennusteet on ollut suunnilleen karkeasti oikea käsittääkseni koko ajan kuitenkin siinä. Mm. Et se oli vaan se valuaation muutos. Mut hei, mennään tuohon, me kokea valutaan tuohon suositusalueelle enemmän, koska niin kuin sanoit, nämä on sidoksissa toisiinsa. Näkemys mm. ja tavoitehinta, ne on tosi vaikea erottaa, niin kuin huomaamme ja kokeamme puhutaan niistä molemmista. Niin tota, mikä se suositus on? Suositus. Niin, mikä on suositus? Mikä on suositus? Mikä <lipäätä lipäätä> <kertoo, lipäätä> niin tiivisti, mikä on tavoitehinta? pitäisikö pitäis, pitäis, niin. tässä olla niin filosofisesti jotenkin? joo, se, on ostaa lisää vähän. mikä, niin, mikä sen tavallaan oli analyytikon paras kurssista 12 kuukauden päästä, niin mitä me, on, onko, onko, onko suositus, pitäisikö se muotoilla, että se on analyytikon, se on näkemys, huomenna näkemys, ei arvaus enää, ä, osakkeen tuottokehityksestä tietyllä periodilla Periaatteessa. Se voisi olla aika hyvä. Siis, tai ehkä tuo, ja pitäisikö se jopa olla tuotto, riski niin, niin, te, te se riskikorjattu. Siis, Ri, jo, jo. Si, silloin, että se, siis ehkä, mä en ensin hämännyin, nyt mä ehkä saan kiinni tästä. Tuota, voisiko sitä ajatella niin kuin odotusarvon kautta? Kyllä. Eli, eli riski, sä, sulla on erittäin hyvä odotusarvo suhteessa riskiin, kun sä laitat ostosuosituksen. Kyllä. Ja sitten tietenkin lisäsuosituksilla se on vähän heikompi ja sitten ja myy, niin sitten ollaan niin kuin vahvasti negatiivisessa Vähän niin vähennä on riittämätön ja myy on sellainen, että se on niin ihan red alert, se on todella huono se tuotto -odotus. Niin, ja, ja sitähän se niin omalla tavallaan haetaan. Ja mun mielestä tosi tärkeä, tämä niin on niin vaikea peli tämä analyysi, mä olisin niin kuin aika tyytyväinen silloin, kun mä oon oikealla puolella niin sanotusti, Kyllä. eli, eli niin kuin joko positiivinen tai negatiivinen, ja mä saisin sen kurssiliikkeen kiinni. Mutta ostosuosituksessa niin mun oma luottamus siihen mun keissiin tai siihen, että minä olen oikeassa ja markkina väärässä ja se tulee tapahtumaan, niin on huomattavan paljon vahvempi. Eli siinä on selkeä ero ja totta kai se tuotto-odotus on silloin myös minun näkemyksen mukaan no, suhteessa niihin riskeihin niin parempi. Mm. Mutta mä itse tekisin tosiaan tärkeän eron siihen myös siihen mun luottamukseen. Englanniksi sana conviction on mm. niinku tärkeä siinä. Että et mulla on ainakin silleen, että jos mä menen osta, niin mulla on niinku siihen vahvemmat perustelut, tai mä koen ainakin, että mulla on siihen vahvemmat perustelut. Mm. Just näin. Tota, toi. Siis mä mietin, tota, että tietyllä tavalla myös faktahan on siis se, että se näkemyshän myös ei ole, se ei ole siinä mielessä lukittu siihen 12 kuukauden. Eli joo, meillä on se 12 kuukauden näkemys myös, mutta kyllähän monissa keisseissä me pelataan oikeasti myös sitä niin kuin pidempää peliä. Siis ihan oikeasti siinä mielessä. Totta kai välillä on keissejä, missä sanotaan, että 12 kuukauden aika, aikaväli ei nähdä ajureita tälle, mutta kyllähän mä just vaikka EGU-raportin tuossa väänsin, niin kyllähän mä katson sitä EGUta niin 3-5 vuoden periodista. Millaista tuloskasvua se vääntää siinä periodilla, millaisen tuoton se tahkoo sijoittajille sen tuloskasvun, Osinko tuoton ja sitten miten ne kertoimet elää siinä päälle. Ja kyllähän mä katson sitä kokonaisuutta, se pelkästään se laput silmiin se 12 kuukauden eksakti tuijottaminen, että mä asetan nyt tämän eQ-näkemyksen tarkalleen 7. päivä kahdetta 2023 mennessä, niin e, siinähän ei ole niinku mitään järkeä tietenkään. Niin, se, se ehtii siinä neljä kertaa vaihtua sitten. Tuota. Just näin. Et. Sitten jos mietitään, mikä se suosituksen tehtävä on, kyllähän suosituksen tehtävä on tuottaa ylituottoa sijoittajille. Uh -huh. Se on mun mielestä aika hyvinkin yksinkertainen. Ehkä vielä niin kuin yli, riskikorjattua ylituottoa. Mä ehkä korostaisin, korostaisin, sitä, että, jos niin kuin, että se on ehkä, ehkä tärkeä. se just, että me, me, emme katso sitä suhteellisesti muuhun pörssiin, vaan me katsomme niin kuin suhteessa siihen yhtiön omaan riskitasoon, mikä siinä sijoittajan ottanut siinä, eikö niin? Yeah. esimerkkinä nyt vaikka meidän molempien seurannoista, otetaan koronasta, niin Sampo ja Fortuny. Ne ampu koronan pohjilta aika, tota, aika, me otettiin molemmissa vahvat näkemykset silloin suht pohjilla siellä, mm. ja tota, ne molemmat ampu aika kauniisti sieltä ylös. Ne hävisi indeksille molemmat siinä nousussa, indeksi on noussut enemmän itse asiassa sieltä. Tota, oliko meidän näkemykset niin vääriä? Ei todellakaan, me käytännössä molempia yhtiöitä sai niin ihan naurettavan halvalla, ihan niin epäreilun hyvällä tuottoriskisuhteella siellä pohjalla, ja se on mm. se, milloin meillä väliä, eikö niin? Eikä, eikä, se suhteellinen tavallaan. Joo, näin se on. Ja, ja vähän siis, epäilen kyllä, Fortumin kohdalla saatettiin voittaa kiinnoksen. Okei, okei. sammos, että sammos, me, sammos tarkistin, niin me ei, voi, me ei voitettu, vaan se indeksi, indeksi oli tykittänyt vielä kovempaa, no, no kovempaa se, ylös. Mutta... Mä veikkaan, että jollain aikavälillä ainakin Fortum saattoi voittaakin, mutta tota, joka ja, mun, tapauksessa niin. se pointti on se, että et, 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 niin kuin, se laskuvara ja se, että kaikki menee pieleen, niin silti se olisi ollut niin kuin, ää, siinä olisi ollut arvoa. Ja se riski oli siinä niin kuin käytännössä olematon alaspäin. Ja Mistä? sehän nyt on niin kuin kääntynyt aika lailla Fortumin kohdalla nyt, että kaikki on hyvin tällä hetkellä ja riskejä on siinä mielessä paljon, koska asiat voi mennä huonommin kuin odotetaan. Mutta toi oli nimenomaan toinen suunta siinä. Ja riskikorjattuna mun mielestä se ostasuositus oli niinku täysin oikea. Juu, juu, ja, siis ja siinäkin muuten taas, kun mietin tämän, mä sain kritiikkiä siitä, kun mä laskin tavoitehintaa siinä ää, Fortumissa, vaikka mitä ei ollut tapahtunut. No itse asiassa aika paljon oli tapahtunut, kun oli kaikki sähköfutuurit oli jossain pohjissa. Ja siinä oli todella surkea se näkymä siis silloin. Mutta kuitenkin tiesi, että jossain vaiheessa tämä normalisoituu ja se kyse vaan aikajänteestä, että se kannattaa ostaa. Mm. Ja en ajatellut sitä, että onko se 12 kuukautta, niin kun se käypään arvoon ei siinä nouse, just niin kuin aiemmin sanoit, mutta mm. sitä kannattaa silloin ostaa kuitenkin, tai kannatti silloin ostaa. Just näin. mut se, mikä on varmaan tullut hyvin selväksi tässä jo podin aikana, ollaan useampaan kertaan mainittukin, siis, että näkemyshän on tärkeämpi kuin se tavoitehinta lopulta. Se näkemys on se, mikä on niinku kaiken se on se juttu kuitenkin. Siinä mielessä tavoittehinta on, on sit sitä vaan tukeva elementti, antamassa vähän maustetta, indikaatiota siitä, missä se voisi olla, mikä se suuntaan, kuinka paljon sitä nousuvaraa voisi olla, tai laskuvaraa yhtä lailla. Eikö mm. niin? Kyllä. Ja se heijastelee sitä arvoa, mitä me nähdään yleensä. Ja tota, tosiaan arvo voi muuttua, kun olosuhteet muuttuvat, ja näin tapahtuu. Mutta siis ehkä näin yleisesti niin on hyvä ajatella sitä niin kuin analyytikon näkökulmasta, niin mä oon tosiaan ihan tyytyväinen siihen, jos mä olen oikealla puolella. Jos mä olen sitten vielä vahvalla näkemyksellä oikealla puolella, niin mä olen hyvin tyytyväinen. Mutta mä en ajattele sitä, että oliko mun tavoitehinta oikea. Se, se on niinku ekstra steppi, joka ei niinku mun mielestä ole kauhean relevantti. Niin ei siis ei silloin, ei silloin mun, mun, mielestä tavallaan, by the way, tuossa taas palataan esimerkkiä siihen sa Sampoon, niin se mun 30 euron tavoitehinta oli ihan väärä. Se oli ihan liian matala se, silloin koronapohjilla. Se ampui enemmän ylös sieltä. Niin, mutta mut jossain... niinku, mut, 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 oikeasti, mitä väliä? Ja mähän korjasin sitä tavoitehintaa pikkuhiljaa ylös, kun mä näinkin, että se kurssi tulikin hissillä eikä portaita sieltä, niin kuin mä oletin. <laughs> niin, Sittenhän mä niin korjailin sitä pikkuhiljaa ylöspäin aina sinne jonnekin neljä kasiin asti, missä mä on siellä vissiin menin sitten vä, niin lisää puolelle siinä. Ekan hmm. kerran otin sen osta pois, sitten joku laittoi jo ihan hauska memenkin tuonne tonne tuota, rip osta suositus. <coughs> niin <kuin, ja> <coughs> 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 tota, sitten oikeastaan he viimeinen tuohon suositus niinku, suosituspuoleen vielä semmoinen, mistä jonkin verran on tullut myös kritiikkiä, että me veivataan suosituksia yhden päivän kurssireaktioiden perusteella, ja sitten siinä ehkä, että me volatiliteettia, niin tota, mä voisin ehkä tähän aloittaa sen, että mun mielestä, voit täydentää, niin mun mielestä relevantti ei ole se päivien lukumäärä tietenkään, vaan se kurssireaktion voimakkuus. Jos ajatellaan nyt vaikka esimerkki nyt, otetaan Sampo vaikka nyt, että Sampo syystä tai toisesta, ilman mitään fundamentaalista syytä, tämä on nyt aika epätodennäköistä, että näin kävisi, mutta leikitään nyt kävisi, että Sampo, Sampo tossa, nyt kun podi lopetellaan, menen katsomaan, että, hitsee, että se on 55 euroa. Se on varmaan, katoa Pöksy ja Hathaway tekemässä ostotarjoista. No okei, okay, no ei, on huono, koska silloin tämä fundat muuttuu, mutta leikitään, että mitään ei ole tapahtunut. Sampo yhtäkkiä ihan selittämättömästä syystä ampuu ylös, ja mä en löydä mitään syytä sille. Niin tot, jos, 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 Sampo sijoittajille tarjotaan 55 euroa osake. Mä sanoin, että teikit, ottakaa oikeasti. Tämä on erittäin hyvä tarjous. Niin siis mä nyt, ei, nyt liity ostotarjouksen millään tavalla. Muistat, mm. Muistakaa vaan se Juha, Juha vaan ajatukset. Vaan liittyy siihen, tu, tuolla markkinalla joku on valmis ostamaan 55 eurolla. Hitto, saman tien vaan. Osakkeet laitaa ja avot. Totta kai minä muutan mun näkemystä Totta kai mä muutan. Mä sen raportin, että raportin todennäköisesti myös se olisi silloin hypoteettisessa esimerkissä korostan edelleen, se olisi myös suositus ja tota tavoitehinta pysyisi varmaan ennallaan, koska Sam Parts ei ole muuttu osien summa ennallaan. Jolloin mutta totta kai kannustan teitä tarttumaan siihen tarjoukseen. Jos mä, sano, jos mä en reagoisi siihen mitenkään, mähän jättäisin sen erinomaisen myyntipaikan käyttämättä. Niin sä, mä, en, en toisista sijoittajille. Mähän olisin epäonnistunut mun työssä, eikö niin? Mm -hmm. Ihan niin kuin siis siinä mielessä. että tavallaan se päivän mä ja, ja, ja sitten taas Eikö niin, mutta vai? Joo, ei, näin se menee käytännössä. Ja, ja siis, ää, no, mä en tiedä, mä oon ainakin saanut kritiikkiä niin sekä siitä, että mä en ole reagoinut tarpeeksi nopeasti, siitä, että mä oon reagoinut liian nopeasti ja, ja siitä, että mä oon, no, en tiedä. <motsan essays> siis, siis kaikkia ei voi miellyttää, on ehkä se pointti. Ja, ja mun mielestä se on aina niin kuin, silloin, kun tilanne on analyytikon mielestä muuttunut, ja oleellisesti, niin silloin pitää, pitää pyrkiä reagoimaan ja tarjoamaan se niin kuin paras mahdollinen näkemys siihen tilanteeseen. Just näin. No sitten toki tuo Sampo-esimerkki on siitä vähän hypoteettinen, että siellä tarkoittaa, että isot, iso, iso raha olisi liikkeellä, mutta yleensä tämä ehkä tulee enemmänkin tämä tulee pienemmissä yhtiöissä, missä kurssit reagoivat. Ja sitten me, kun me itse annamme suosituksia, niin kurssit reagoivat sitten vastapalloon niihin. Ja sitten tulee se syytös, että luodaanko me volatiliteettia, niin tota, mun mielestä tässäkin on se, että enhän, eihän me voida, jos markkinalla on hinta, joku on valmis maksamaan siitä osakkeesta, tässä samoin esimerkissä 55 euroa nyt vaikka, niin eihän me voida lähteä ennakoimaan sitä, että nyt jos me käännetään meidän suositusta, se kurssi laskee ja sitten sitä 55 euroa ei enää ole tarjolla, eihän me voida tietää sitä, jolle me pelataan sen hinnan mukaan, mikä siellä on, on tarjolla. Totta kai siis siis totta kai se voit nyt vähän katsoa siis laitoja ja näitä, jos siellä on yhdellä osakkeella tehty se kauppa, niin ehkä sun ei tarvitse rynnätä nyt niinku joo, sen takia joo, se maan sitä. Kyllä terve järki pitää olla tot, tietenkin Totta mukaan. kai, mutta fakta on myös se, että jos, jos niinku osaketta treidataan selvästi yli käyvän arvo ja me ei voida perustella sitä valuaatiota, niin kyllä me, meidän tehtävä on sanoa sijoittajille, että nyt on, niinku, nyt on hyvä, hyvä offeri tarjolla, kannattaa käydä hakemassa pois, pois kuleksimasta se. Hmm. Siis siinä mielessä. Me... Mä en edes tiedä, että meillä on ollut jotain tällaisia päivä, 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 päivästä niin veivattuja. Niin, no siis yksittäisiä, jos on joskus ollut, johon menen silloin tällä tai sitten, että saattaa olla, niin kuin, että, että jos, jos yhtiöt liikkuu, kyllä välillä liikkuu tosi voimakkaasti, niin voi, voi tulla niihin, niihin reaktioihin. Se välttämättä että seuraavana päivänä ollaan siihen reagoitu, mutta, mutta tosiaan niin tota, ja yhtä laillahan tämä toimii myös alaspäin. Jos sanotaan, että vaikka nyt mun seuraamista joku muu kuin Sampo, kun Sampossa tuntui, niin ei epätodelliselta epätode, tode, se skenaario. Mutta sanotaan nyt, että joku, joku Evli vaikka yhtäkkiä, mä menen katsoa tuonne ruudulle, Evli on 15 euroa, ei mitään syytä. Siellä joku iso omistaja tai joku dumppaa. Totta kai mun tehtävä, se mikä funda on muuttunut, mun tehtävä on mennä sijoittelee. hoplaa, nyt tuli niinku joku, nyt, nyt, joku jakaa ilmasta niinku, ilmaisia lounaita tuolla, kannattaa mennä syömään tonne. Niinku. Siis sehän on vaan, se kuuluu tähän työhön myös. Ja totta kai monesti tämä kritiikki ehkä näihin liittyy just siihen, että no siis välillä ainakin tuntuu, että se kritiikki liittyy just silloin, kun me ollaan katkaisemassa ne juhlat siellä. Me ollaan niin. se partipuupperi, me sanotaan, että kurssi ei enää nousekaan, niin se ei ole niin kuin kiva juttu sitten. Yleensä se kritiikin määrä ehkä kasvaa silloin, mutta... No, olen ollut niin tällaisen, että yleensä niin kuin kritiikkiä tulee silloin, kun antaa negatiivisia suosituksia ja mm. enemmänkin juhla-aihetta silloin, jos antaa positiivisia. Just näin. Mutta no tosiaan niin ehkä tuohon yleisesti... Siis meidän tehtävä on palvella sijoittajia ja hakea niille niitä hyviä riskituottosuhteita ja myös luonnollisesti, jos markkinoilla tapahtuu asioita, niin meidän tehtävä on myös reagoida niihin. Ja jos siitä syntyy, syntyy tavallaan volatiliteettia sivutuotteena, niin totta kai se ei ole meidän tahtotila, mutta se on myös asia, mihin me ei voida vaikuttaa. Ei me silloin, että me pelättäisiin, että me luodaan, että volatiliteettia tulee, niin me ei neuvota sijoittajia hyödyntämään sitä hypoteettista ostopaikkaa tai myyntipaikkaa, niin silloin me ei tehtäisi meidän työtä. Niin, jälleen terve järki mukaan lukien. Että Totta kai. Että siis joo, joo siis ei, joo, just ei, näin. ei veivata päivittäin eri suuntiin, vaan, ei, ei, vaan ei, tuota, ei, ei. reagoidaan se, mahdollisiin tilanteisiin. Just, just näin. Se on, se, on, se, ei tietenkään ole tarkoitus. Hyvä täydennys. Mutta hyvä. Tota, me, aletaan, me, ollaan saatu, tässä tuli aika pitkä niin Ajattelinkin, onko lisättävää tähän suositusteemaan vielä? Ei mulla kyllä ole, alan ta olla jo väsynyt vanha tyhjä, tyhjä, tyhjä. Mutta siis ehkä yhteenvetona niin muistutuksena tavallaan koko analyysiprosessista, eli se lähtee sitten liiketoiminta ennusteiden kautta arvonmääritykseen ja suositukseen, ja se riskiherkkyys kasvaa. Onko se riskiherkkyys oikein Mutta se on. Mut epävarmuus, epävarmuus, kasvaa. On. Eli se on yleensä on, on se harvoin missaat ihan totaalisesti siellä mitä ennusteissa samalta ja sitten kun mennään alaspäin, niin sitten siellä niin en, en arvonmäärityksessä ja näkemyksissä, niin sitten parhaatkin on enää sen 60 pinnaa oikeassa, että se toisin sanoen on 40 pinnaa väärässä. Niin, ja ehkä tuossa niin nyt kun heräsin taas horroksesta, niin tulikin vielä lisää <tosilut> <tosilut> ajatuksia, mutta, mutta ehkä sijoittajien niin kuin fokuksen pitäisi olla myös niin kuin vähän käänteinen tähän niin kuin aiemmin mainittuun, että nyt tuntuu, että se fokus on Aivan liikaa siinä suosituksessa ja tavoitehinnassa, ja sitten ei jakseta katsoa sitä liiketoiminta tai niitä ennusteita analysoida, tai miettiä sitä, mikä on oma tuottavaatimus. Et niinku, se on äärimmäisen arvokasta, se informaatio, mitä siellä on. Siinä raportissa se kertoo markkinoiden odotuksista, se kertoo analyytiko-odotuksista hmm. ja sä voit itse suhteuttaa siihen hmm. pienellä vaivalla sitä, että mikä sun oma ajatuksesi tästä on. Ja, sillä tavalla sitä tutkimuksesta saa oikeasti eniten hyötyä, mm. ei sillä, että seuraa vaan pelkästään korkeinta tavoitehintaa tai aggressiivisinta suositusta. Mm, just näin. Siis vaikka suositusten tehtävä onkin tuottaa ylituottoa, pitkä sijoitus, siinä ei ole kahta, kahta sanaa, kun riski siis hyvää tuottoa, niin kyllähän siis pelkästään niitä kattomalla, katsomalla, niin sä jätät aika paljon pöydälle, että kyllähän sun tavallaan analyysi on, se analyysi on parhaimmillaan erinomainen niin kuin työkalu osana sitä sun omaa sijoitusprosessia. Tota, mutta sitten ehkä vielä siis tosiaan tuohon, to niin siis sitten kun mennään tuonne arvomääritysmaailmaan, niin ehkä se on ollut, mitä me ollaan haluttu tuoda esiin, että se on ihan äärimmäisen, siis siinä mielessä vaikea, että se ei ole eksaktia tiedettä, siellä on loputtomasti muuttuja, se markkina elää koko ajan, ei ole olemassa yhtä staattista oikeaa, kraalin hyväksyttävää arvostusta. teillä sijoittajina voi olla. Varen Buffett on aikaisemmin 9 prosentin tuottovaatimus. Hän pelaa sillä pistä. Mm. Riippumatta siitä, mitä muu, siksi hän ei vissi löydä mitään ostettavaa, kun tarjolla siihen hintaa, <liprät> Mutta siis vaan pointti, että teillä voi itellä olla, mutta tuolla markkinalla keskimääräinen tuottovaatimus ei ole staattinen kuitenkaan. Ja siksi tavallaan niin se yleensä näis vaikka virheitä tästä, a, a, tässä hommassa tulee paljon, sitä me ei yritetä tässä luikkia karkuun sitä vastuuta. Totta kai tulee, niistä kannetaan vastuu ihan selkä suorana, ei siinä mitään. Mutta sitten samalla niin kuitenkin. Monesti näiden vähän oudoltakin näyttävien muutosten taustalla on yleensä ihan järkisyitä itse asiassa, kun vähän pinnanlain en raaputtaa enemmän itse asiassa. Sitä me ollaan myös haluttu tuoda tässä esiin. <laughs> Joo, ei täällä pelkästään vaan niinku heitetä kolikkoa ja päätellä näitä siitä. Ehkä tuossa vielä... Niinku Yksi semmoinen asia tuli tuosta Buffettista mieleen, että et ei ole ollut tarvetta tosiaan ostella kaikkea mahdollista koko aikaa tai aina, vaan ostaa silloin, kun on oikeasti niitä tilaisuuksia tarjolla. Valitettavasti analyytikoilla pitää olla näkemys aina. me ei voida vaan hävitä tästä vuosiksi markkinalta olla kommentoimatta, vaan se kuitenkin pitää aina päivityksen yhteydessä antaa se arvio siitä, että minne että tämä nyt mahdollisesti seuraavaksi menee sijoittajana teillä on niin kuin vapaus itse päättää tuottovaatimukset, tuotto-odotukset, millä kriteereillä sijoitat ja mihinkälaisiin kohteisiin sijoitat. Ja me pyritään tukemaan vain tällä sijoitustutkimuksella sitä teidän työtä. Toi on erinomainen lopetus ja toinen. Me, me pistetään tätä täältä linjat kiinni. Kiitoksia kaikille kuulijoille. Jatketaan aiheen tiimoilta keskustelua foorumilla. Kiitos.